Terve, minä olen Toni Torppa ja kanssani on keskustelemassa kasvatustieteen emeritusprofessori Tapio Puolimatka. Ja tänään meillä on aiheena Suomen tila alkuvuonna 2024. Ja meillä on muutamia dioja nytten, mitä me näytetään tässä ja kommentoidaan niitä. Mutta nyt kannattaa sitten laittaa tuonne chattiin heti kysymyksiä siitä aiheesta, mitä me näissä dioissa käsitellään, niin mä voin nostaa niitä nytten aina tämän käsiteltävän aihealueen kohdalla esille niitä, jos ne koskettaa niin käsiteltävää aihetta ne kysymykset. Koska meillä on useampi eri aihe tässä nytten niin käsiteltävänä, niin sitten olisi hyvä nyt kohdistaa oikeaan hetkeen niitä kysymyksiä sitten. Mutta lähdetäänpä käymään nyt läpi näitä dioja, niin me sitten Tapion kanssa otetaan kantaa näihin. Niin ensimmäisenä on kristinuskon tilasta. Ja tämä perustuu nyt tämmöisiin tietynlaisiin gallupeihin, nämä prosentin tässä. Ja tänään suomalaista uskoo kristinuskon Jumalaan Efrut-kirkon tavalla noin 16,2%. Tässä on laskua suhteessa vuoteen 2012, eli 11 vuodessa 40%. Tämä tarkoittaa keskiverto laskuvahdiksi 3,64% vuodessa, ja vauhdin voidaan nähdä olevan koko ajan kiihtyvää. Ja sitten mä tämmöisellä ChatGPT-tekoälysovelluksella tekin tämmöiset niin kuin teoreettisen ennusteen, koska se on hyvä matiikassa. Ja matiikka on semmoinen neutraali alue, missä se ei tarvitse ottaa niin kuin kantaa muuta kuin laskea menemään, niin siinä sitä voi käyttää hyväksi. Niin mä sitten antoin sille nuo tietyt tuommoiset prosenttiarvot ja sitten erilaisia muuttujia, mitä pitää ottaa huomioon, niin se laski teoreettisen ennusteen vuoteen 2030 mennessä ottaen huomioon sekä ikäryhmien väliset erot uskossa, että kiihtyvän laskuvauhdin arvioitu osuus suomalaista, jotka uskovat Jumalan kirkon tavalla, voisi olla vain noin 0,28%. Tämä ennuste perustuu useisiin oletuksiin, kuten väestönrakenteen muutokseen ja uskonnollisuuden muutokseen eri ikäryhmissä. Ja tässä on sitten, se piirsi tämmöisen kuvaajan tästä tilanteesta. Tässä on niin kuin nykyhetki tällä punaisella. Ja täällä on tämä 2033, missä se menee lähemmäs nollaa tippuu tämä, että miten suomalaiset uskoo Jumalaan Efrut-kirkon opettamalla tavalla. Niin se lasku ei ole, niin kuin, no se, tässä on tämmöinen melko lineaarinen, mutta sitten täällä loppuosassa se laskee paremminkin tällä eksponentiaalisesti. Siitä syystä, että suurin osa tällä hetkellä, tai suuri prosenttimäärä tällä hetkellä, joka uskoo niin kuin Jumalan kirkon mukaisella tavalla, on yli 70-vuotiaista. Ja heistähän sitten 10 vuoden säteellä kuolee, ja sitten siinä oli suuri ero niihin, kuinka pieni prosenttiosuus on 15-30 ikävuoteen, miten he uskoo. Ja sitten kun siitä pienestä prosenttimäärästä tulee vallitseva, kun tämä suuret ikäluokat kuolee, niin se tippuu niin kuin tällainen jyrkästi, vähän niin kuin melkein vapaa pudotus on tuossa noin tänne lähemmäs pohjaa. Niin tämmöinen huolestuttava niin kuin tulevaisuuden näkymä on nytten niin sanotusti kristikunnassa, ja tämä maallistuminen ottaa nytten lujasti niin kuin otetta suomalaisista. Niin, ja jos nyt mietitään sitä, että mitä merkitystä sillä sitten on, että kristillisyys heikenee Suomessa, että joku voi ajatella, että okei, no sehän on vain yksi uskonto muiden joukossa ja yhteiskunta maallistuu ja eikö se ole vain hyvä asia, että vapaudutaan tämmöisistä uskonnollisista käsityksistä. Mutta silloin unohdetaan tämmöinen kulttuurihistoriallinen keskeinen tosiasia, että koko tämä meidän länsimaisen yhteiskunnan perustana oleva käsitys ihmisarvosta ja ihmisoikeuksista ja yksilön merkityksestä, niin se seuraa suoraan kristiuskosta. Eli siis kristiuskohan syntyi tilanteessa, jossa Rooman imperiumi hallitsi maailmaa. Rooma oli silloin jo keisarivalta,
Ja siellä niin kuin ei kunnioitettu perustavia ihmisoikeuksia esimerkiksi niin kuin lasten kohdalla. Ja orjuus oli hyvin vallitseva yhteiskuntamuoto kreikkalaisessa ja roomalaisessa maailmassa. Kristinuskon tulo maailmaan merkitsi siis sitten sellaista käsitystä, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, joka merkitsee sitä, että jokaisella ihmisellä on ehdoton ihmisarvo, joka ihmisarvo ei riipu ihmisen ominaisuuksista, vaan siitä, että Jumala rakastaa ihmistä ja Kristus on kuollut jokaisen ihmisen puolesta. Ja tästä sitten kehittyy vähän kerrassaan. Siis tähän sisältyy ihmisoikeuksien käsite, että kun ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, ihmisellä on jotakin perustavia ihmisoikeuksia, jotka on suoraan niin kuin riippuvaisia siitä ihmisen asemasta Jumalan kuvana, siitä erityisasemasta. Ja se ei ole riippuvainen valtiosta, vaan valtion pitää mukautua ja siis elää sen tämän ihmiskäsityksen ehdoilla, joka suojaa näitä perustavia ihmisoikeuksia. Ja nyt sitten, jos niin kuin me nähdään tässä ennusteessa, jos nyt sitten kristinuskon vaikutus heikkenee, niin sen mukana heikkenee myöskin tämä ihmiskäsitys, ihmisarvo, ihmisoikeudet, jolloin siitä seuraa, että vapaa yhteiskunta katoaa tämän myötä, koska siis tilallehan tulee se, mitä me nähdään nyt, mitä on tulossa tämän tilalle, siis kun ihmisoikeuksista luovutaan, niin me ollaan ajautumassa kohti sellaista yhteiskuntaa, jossa itse asiassa valtaa keskitetään koko ajan ja tavallista ihmistä pyritään yhä tarkemmin niin kuin kontrolloimaan, valvomaan, määrittelemään, mitä se saa tehdä, missä se saa liikkua, mitä se saa syödä ja niin edelleen. Ja kaikkea perustellaan sillä, että on jossakin joku ihmisryhmä, joka tietää, mikä on parasta koko maapallolle. Ja sitten kaikkia tämmöisiä taviksia pitää kontrolloida, että ne toimii näiden asiantuntijoiden ohjeiden mukaan. Ja silloin itse asiassa ihmisiä ei enää, ja sitten ihmisen identiteetti halutaan digitalisoida. Ja se digitalisoitua identiteettiä käytetään sitten tähän kontrolliin ja valvontaan. Ja rajoittamaan sitä, mitä ihminen saa tehdä esimerkiksi, jos tulee joku henkilökohtainen hiilijalanjälkimittari ja niin edelleen. Niin tässä yhteiskunnassa sitten nämä vapaudet on rajusti kaventunut. Niin kuin tässä meillähän on se seuraava dia, hän kertoo siitä. Eikö se ollut näin, että Suomessa, Suomeenkin on niin. Tässä on niin kuin semmoinen yksi seuraus tästä kristinuskon käsityksestä on niin sanottu subsidiariaatteperiaate, eli toissijaisuusperiaate. Toisin sanoen, että niin kuin nämä perusrakenteet, niin kuin ydinperhe esimerkiksi, niin ne suojaa tätä ihmisen persoonallista luonnetta. Toisin sanoen, nythän yhä enemmän ihminen pyritään muuttamaan numeroksi, joka voidaan digitalisoida, jonka avulla ihmistä kontrolloidaan, ja ihminen on vain yksi tämmöinen muuttuja, siis suuressa koneistossa. Ja joku perherakenne, niin nähdään itse asiassa, ydinperherakenne nähdään nykyään uhkana tälle ihmisten kontrolloinnille, koska se luo vahvan niin kuin persoonallisen suhteen. Mutta tässä nyt näin esimerkiksi Anvinin tutkimusten mukaan, niin yhteiskunta menettää elinvoimaisuutensa, kun samassa määrin kuin tämä ydinperheinstituutio heikkenee, koska siinä sitten samalla ydinperheinstituutio on se, mikä ruokkii sitä ihmisen persoonallisuutta, tietoisuutta itsestään, kyvyistään, vapaudestaan, luovuudestaan, ja jolloin kun se heikkenee, niin silloin ihminen on helpommin alistettavissa tällaiseksi muuttujaksi, jota voidaan kontrolloida. Kyllä. Tuossa oli, missä se oli se kysymys? Tässä on, että tutkimuksessa Eflut-kirkko, entäs muut kristilliset kirkot ja ryhmät? No joo, tässä näissä prosenteissa, mitkä mä otin tuohon, niin
ei myöskään ollut kyse siinä, että moniko kuuluu kirkkoon, vaan oli kyse siitä, että moniko suomalainen uskoo Jumalaan niin kuin kirkko opettaa. Eli se menee lähemmäs nollaa. Toki siis se on, sehän ei mene siis edes ennustuksen mukaan lähelle nollaa, että moniko kuuluu kirkkoon tai johonkin toisiin kirkkoryhmiin. Niin tuota, mutta se oli... Ja onkin hyvä näkökohta, siis toisessa sanoa, että monet kuuluu kirkkoon, vaikka ei ne usko kirkon oppiperustaa. Ja se on mielenkiintoinen näkökulma suhteessa sitten tähän käyrään, että Jeesus sanoi, että mahtaneeko hän löytyä uskoa maan päältä, kun hän palaa takaisin. No näiden tämän ennusteen valossa Jeesus ei todellakaan löydä tuota, niin varmaan kovin paljon ainakaan. Okei, sitten on tämmöinen siviilitiedustelulainsäädännön uusiminen, ja tämä on ihan tuore Hesarin artikkeli tältä kuulta. Ja tässä todetaan, että sisäministeriön työryhmä on alkanut pohtia siviilitiedustelulainsäädännön uusimisen tarvetta. Käytännössä kyse on siitä, että suojelupoliisi Supo saisi lisää tiedusteluvaltuuksia ja nykyistä laajemman oikeuden antaa tiedustelussa esiin tulleita tietoja poliisille kansallisen turvallisuuden suojaamiseksi. Jos Supon toiveet toteutuvat, sillä olisi oikeus mennä ihmisten asuntoihin asukkaiden tietämättä ja piilottaa sinne kameroita tai nauhureita. Samoin suojelupoliisi on pitänyt epäkohtana sitä, että kansalaiset saavat käyttää salattua viestintää. Todella radikaalista muutoksesta on nyt kyse, että siis Supo saisi tulla ihmisten tietämättä heidän koteihin ja asentaa sinne salakuuntelulaitteita. Niin tässä lähestytään nyt tätä, mistä tanskalainen entinen Tanskan hallituksen ministeri Ida Auken kirjoitti Maailman talousfoorumille, että näin elämä voisi muuttua kaupungissa 2030. En omista mitään, en autoa, en asuntoa, en laitteita, enkä lainkaan vaatteita. Meillä on kuljetus, asumus, ruokaa ja kaikkea, mitä tarvitsemme arjessamme. Vähitellen kaikki nämä tulivat ilmaisiksi. Joskus minua ärsyttää se tosiasia, ettei minulla ole todellista yksityisyyttä. Ei paikkaa, minne voisin mennä rekisteröitymättä. Tiedän, että jossakin tallennetaan kaikki, mitä teen, ajattelen ja uneksin. Toivon vaan, ettei kukaan käytä sitä minua vastaan. Niin nämä Suomen hallituksen kaavailemat muutokset ajaa nyt lujaa vauhtia meidän yhteiskuntaa kohti tätä Aukeninkin mainitsemaa kaupunkia. Niin nämä Suomen muutokset, niin nämä on samanlaisia, mitä toteutettu muissakin länsimaissa. Esimerkiksi Israelissa korona-aikana niin suojelupoliisille annettiin oikeus seurata omikron-tartunnan saaneiden ihmisten ihmiskontakteja, eli ketä he tapasivat vaikka jossain ravintolassa. Ja silloin korkeimman oikeuden tuomarit nosti esiin sen huolen, että tällainen valvonta, joka otettiin siis käyttöön Israelissa ja monissa muissa länsimaissa vastaavalainen, otettiin käyttöön vedoten siis terveyden suojeluun ja tämän pandemian hallintaa. Siitä voi olla pysyvä järjestelmä, niin kuin me nyt nähdään tuossa Suomen suunnitelmassa, niin siinä ajatellaan niin, että me voidaan taata, siis etsitään turvallisuutta sen avulla, niin kuin tässä sanotaan nyt, että siis ihmisillä ei ole enää yksityisyyttä, että se viranomaisten käytössä on kaikki tieto ihmisistä, siis jopa se yksityinen tie, heidän yksityisistä keskusteluistaan kodeissa. Ja ajatellaan, että se turvallisuus tulee siitä, ajatellaan, että se poliisi tai yleensä viranomaiset toimii aina sellaisella tavalla, joka sitten palvelee yleistä etua. Eli siinä uskotaan, että viranomaiset ei käytä väärin. Tosin tuo Ida Auken sanoi, että hän toivoo vain, että niitä käytetään väärin. Mutta että siis se koko ajatus, että olisi olemassa
joku tämmöinen hyvä luokka ihmisiä, jotka haluaa meille hyvää, jotka suojelee meitä. Ja sitten kun ne saa kaikki tiedot meistä, niin ne käyttää niitä vain meidän hyväksi. Niin se tuntuu siis epärealistiselta. Eli jo syntymässä, niin kuin mä just totesin, tällainen yhteiskunta, jossa kun ihmiset on menettänyt turvan Jumalassa, niin kuin näkyy tuossa kaavioissa, niin, ja se ateistinen oletus oli, että tällainen ihminen, joka ei usko Jumalaan, niin se on rohkea ja kriittinen. Ja varmasti sellaisia yksilöitä on, mutta nyt yhteiskuntatasolla me nähdään ennemminkin sellainen, että ihmiset ennemminkin on helposti nyt ohjailtavissa pelon avulla, niin kuin me ollaan aikaisemmin tarkemmin keskusteltu. Ja että ihmiset voidaan niin kuin melkein saada kannattamaan mitä tahansa aatetta, jota joukkotiedotusvälineet rummuttaa muutaman kuukauden ja joidenkin tunne mielikuvien avulla. Eli että se ihmisten tämä elämänpiirin supistaminen ja heidän niin kuin vapautensa supistaminen, niin kuin tämä yksityisyyskin on yksi sellainen perus ihmisoikeus ja siis niin kuin lähtee niin kuin kristinuskosta, siis koska nythän esimerkiksi ilmestyskirjassa luvataan, että minä annan sinulle uuden nimen, jota ei tiedä kukaan muu kuin sen saaja. Eli siinä Jumala lupaa ikään kuin, että osa sitä ihmisen ikään kuin se lopullinen tila Jumalan yhteydessä on sellainen, että siellä on hyvin vahvasti suojattu yksityisyys. Jokaisella on uusi nimi, jota ei tiedä kukaan muu kuin sen saaja. Eli on olemassa sellainen yksityisyyden alue, minne ei mikään tämmöinen valtion valvonta tunkeudu. Se on se kristillinen ihanne. Että tässä systeemissä sitten, kun sitä yksityisyyttä ei enää ole, niin miten sä sitten myöskään voit luoda esimerkiksi yhteisöllistä vastarintaa hallituksen toteuttamiin vääryyksiin vastaan, kun et pysty seuraamaan sun kotona käymiäkin keskusteluja. Kyllä. Ja sitten tässä on se näkökulma, että siis yhtäältä luodaan tämmöinen valvontayhteiskunta ja kontrolliyhteiskunta, samalla kun puhutaan koko ajan niin kuin vapaudesta ja itsemääräämisoikeudesta, ja sitten annetaan joillekin ryhmille lähes niin kuin anarkistinen vapaus, mikä taas ilmenee yhtäältä tässä niin kuin, laissa sukupuolen vahvistamisesta. Että siinä annetaan ihmiselle ikään kuin oikeus ikään kuin määritellä omien tunteidensa pohjalta se, minkä sukupuolen edustajia häntä yhteiskunnassa niin kuin kohdellaan. Eli siis luodaan ikään kuin, rummutetaan ikään kuin jotain itsemääräämisoikeutta. Samalla siis jollakin tämmöisellä yhdellä alueella, jonka avulla luodaan tietyllä tavalla turvattomuutta. Ja sitten sitä turvattomuutta, mikä syntyy siitä, että kuka tahansa mies voi halutessa määrätä itsensä naiseksi ja päästä naisille tarkoitettuihin tiloihin, niin sitä turvattomuutta taas torjutaan tällä kaikkialle ulottuvalla valvonnalla. Ikään kuin, että tuossa sanoin, pinnalla puhutaan itsemääräämisoikeus, todellisuudessa ajetaan sitä, että sulla ei ole edes yksityisyyttä. Kyllä. No joo, no sitten oli, vähäkään sitten oli nämä PISA-tulokset oli tapetilla, kun vuodesta 2006 PISA-tulokset ovat heikentyneet kaikissa mitatuissa oppiaineissa ja lasku jatkuu tuoreissa tuloksissa. Opetus- ja kulttuuriministeriö kutsui vuonna 2022 tehdyn PISA-kokeen tuloksia erittäin huolestuttaviksi. Helsingin yliopiston lehtori Aino Saarinen totesi Hesarille, että eivät tulokset
saaristakaan varsinaisesti yllättänyt, mutta siitä hän silti yllättyi, miten yhteneväisiä ne olivat tutkimusnäytön kanssa. Sitten lainaus. Se tuntui jopa hieman hämmentävältä, kuinka pieniä yksityiskohtia myöten PISA-tulokset heijastelivat juuri niitä kehityskulkuja, joihin Suomessa tehtyjen kouluuudistusten saattoi olettaa johtavan. Tulokset osoittivat, että tismalleen näin käy silloin, kun koulut lisäävät oppilaidensa omaa vastuuta ja korostavat itseohjautuvuutta. Tutkimusten mukaan oppilaat kokevat enemmän kivoja tunteita, jos he saavat päättää enemmän tekemisistä ja tehdä, mitä he itse haluavat. Varjopuolena tässä Saarisen mukaan on sitten se, että oppilaiden tietämyksen ja aukkoja ja aukot heikentävät oppimista, kuten PISA-tulokset niin ikään osoittavat. Niin mites sä näet, Tapio, kasvatustieteen professorina nämä PISA-tulosten muutokset ja sitten syyt tuohon, niin kuin, että ne on erittäin huolestuttavia? No siis kasvatustieteessähän on ollut jo pitkään sellainen muotioppi, jota kutsutaan konstruktivismiksi, joka tarkoittaa siis sitä, että ajatellaan, että jokainen ihminen luo itse oman todellisuutensa. Ja sitten sen tähden oppilaille pitäisi antaa niin kuin oikeus, ikään kuin se oppimisprosessi ohjata itse. Ja se perustuu juuri tähän postmodernin näkemykseen, siis sellaiseen näkemykseen, että ihminen ei ole itse asiassa kosketuksissa tosiasioihin, mikä näkyy nyt tässä laissa sukupuolen vahvistamisesta, se sama konstruktivistinen näkemys. Kun se tuodaan tänne opetuksen maailmaan, niin siellä syntyy semmoinen utopistinen käsitys, että se lapsi melkein syntymästään saakka pystyy niin kuin luomaan oman todellisuutensa. Niin kuin, jos tässä nehän näkyy äärimuodossa tässä sukupuolijutussa, että jo 2-3-vuotias tietää ikään kuin, mitä sukupuolta hän on, siis riippumatta ihan hänen biologisesta sukupuolestaan. Että ajatellaan, että se jollakin tavalla on erehtymätön siinä, ikään kuin tiedossaan, että jos hän, jos poika kokee itsensä tytöksi, niin se oikeasti on sitten tyttö. Eli tämä on tämän tyyppinen maailma, mikä on tuotu sinne kasvatuksen maailmaan. Se ei ota huomioon ensinnäkään sitä, sitä nuoren tai lapsen ikään kuin kypsymättömyyttä. Että jos lapsi saa tehdä, mitä se haluaa, ennen kuin se on ikään kuin kasvatuksen avulla viety siis arvotietoisuuteen, kehitetty sen arvotietoisuutta niin paljon, että se haluaa niitä asioita, mitkä on hänelle hyväksi, niin silloin helposti sen lapsen niin kuin lyhytnäköinen näkökohta ja tarkastelutapa johtaa sen epätarkoituksenmukaisiin toimintatapoihin. Ja niin kuin oppimistulosten kannalta, kun tässä ollaan luovuttu siitä näkemyksestä, että olisi olemassa semmoinen objektiivinen todellisuus ja objektiivisia tosiasioita, joita opetuksessa välitetään, niin silloin toisaalta hidastetaan sitä oppimisprosessia, koska nythän käytännössä opettaja, joka hyvin niin kuin kiteyttää perusasiat ja auttaa oppilaita ymmärtämään jonkun tietoalueen perustavat asiat, kun tämä on tietyllä tavalla esitetty kielteiseksi, ikään kuin joidenkin valmiiden tietopakettien syöttämiseksi. Se on korvattu tällä utopistisella ajatuksella tästä lapsesta, joka pystyy itseohjautuvasti organisoimaan oman oppimisensa, niin käytännössähän se, mä silloin jo kirjoitin, mä muistan minä vuonna mä kirjoitin sen kirjani opetuksen teoria konstruktivismista realismiin, jossa mä kritisoin koko tätä oppimispsykologiaa ja sitä sen taustalla vaikuttavaa konstruktivistista tietoteoriaa. Ja niin kuin tämä Aino Saarinen totesi, niin silloin jo tiesi sen, että kun se akateemisen maailman niin kuin muotifilosofiaksi tullut näkemys suodattuu sitten opetukseen, opetuksen käytäntöihin, niin käytännössä oppilaiden oppiminen hidastuu ja heikkenee. Ja niinhän me siinä on nyt käynyt. Joo, ja sittenhän tuo justiinsa tuo mun mielestä tuommoinen suuntaus, joka korostaa tuota itseohjautuvuutta, niin sehän nousee semmoista tietynlaista ihmiskäsityksestä, tämmöisestä maallisesta humanismista, joka korostaa sitä, että ihmisellä on oikeus ja velvollisuus niin kuin muodostaa
oman elämänsä nämä näkökulmat ja muoto ja sillä lailla, että koska se on se ihmisen perustava oikeus muodostaa itse se, minkälainen niin kuin hänen elämä ja todellisuus tietyllä tavalla on, niin siitähän nousee nimenomaan tuommoinen itseohjautuvuus, niin kuin, että se tuodaan sitten oppaan opetukseen. Niin, että siinä on siis kaksi erilaista käsitystä itseohjautuvuudesta, siis sikäli, että niin kuin mä totesin, niin meidän kulttuurin perustana ja sivistyksen perustana on käsitys, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi. Ja siellä on tämä käsitys siitä, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, niin sehän sisältää sen näkemyksen, että ihmisellä on kyky tietää, mikä oikein ja väärin. Sillä on kyky tietää, mikä hyvä ja paha. Ja sillä on valtava kapasiteetti oppia asioita. Ja se ihminen on luotu myöskin vapaaksi. Siis myöskin siinä mielessä itseohjautuvaksi. Mutta se ei tarkoita sitä, että lapsi olisi kykenevä niin kuin tähän arvotietoiseen itseohjautuvuuteen ilman sellaista arvotietoista kasvatusta. Että sen siis lähtökohtana on tietysti se, että niin kuin rakkaus herättää arvotietoisuuden. Ja tässä tulee ydinperheen merkitys. Minkä tähden me halutaan, että lapsi syntyy mieluiten biologisen isänsä ja äitinsä kotiin. Sen sijaan, että esimerkiksi käytetään jotain kohduvuokrausta ja lapsi erotetaan äidistään. Jos syntymänsä jälkeen, kun se annetaan jollekin toiselle parille, niin miksi me halutaan pitää kiinni tästä ydinperheestä, niin juuri sen tähden, että se biologisen äidin, niin kuin se koko biologinen olemus, niin kuin se raskaus synnyttää hänessä sen niin kuin kyvyn ja sen intensiteetin antaa sille lapselle rakkautta, mitä ei ole sellaiselle ihmiselle, joka ei ole sitä kantanut sitä lasta ja synnyttänyt sitä lasta. Ja nyt sitten myöskin äidin ja lapsen välillä on ollut jo lähtökohtaisesti suhde silloin, kun lapsi on kohdussa. Ja tämä suhde, kun lapsi revitään siitä erilleen, niin se on lapsille potentiaalisesti traumaattista. Eli siis kaiken kaikkiaan se arvotietoisuus herää siitä äidin ja isän rakkaudesta lähtökohtaisesti. Ja sitten sitä ruokitaan niin kuin arvotietoisella kasvatuksella. Ei sellaisella kasvatuksella, jossa opetetaan jotain arvonihilismiä, vaan sellaisella kasvatuksella, jossa niin kuin hänet saatetaan kosketuksiin moraalisen todellisuuden kanssa ja myöskin tiedon maailman kanssa, kehitetään kriittistä ajattelua. Ja sitten kun se on päässyt tällä tavalla persoonana kypsymään ja älyllisesti kypsymään, niin sitten se itseohjautuvuus on tietysti kristillinen idea. Ja se on juuri sitten demokratian perustana. Eli se itseohjautuvuus siinä mielessä, että se on massaihminen, joka nyt ohjautuu sen perusteella, mitä televisio-uutisissa kerrotaan. Vain joka ajattelee omilla aivoillaan. Joo. Tämmöinen kommentti on tullut tähän liittyen, että opettajat eivät myöskään keskenään keskustele opetussisällöstä. He ovat monesti myös ateisteja. Niin siis nythän tämä sekä niin kuin psykologinen että tietoteoreettinen konstruktivismi, niin nehän on molemmat sen tyyppisiä lähestymistapoja, jotka on ristiriidassa niin kuin kristillisen realismin kanssa, koska kristillinen realismihan on sitä, ja sen mä siinä kirjassani opetuksen teoria konstruktivismista realismiin niin korostan, että kristillinen realismi on siis sitä, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, ja se tarkoittaa, että se ihmisellä on kyky elää suhteessa todellisuuteen, koska meidän aistit lähtökohtaisesti on luotu antamaan meille luotettavaa tietoa todellisuudesta, siis aistit ja järki. Ja jolloin siis periaatteessa meillä on mahdollisuus päästä kosketuksiin todellisuuden kanssa, ja me ollaan niin kuin lähtökohtaisesti kosketuksessa todellisuuden kanssa, ja nyt sitä vaan pitää kehittää ja vahvistaa tätä kykyä ja kriittistä ajattelukykyä, ja myöskin kykyä käydä kriittistä keskustelua ihmisten kanssa, koska tämähän on yksi meidän yhteiskunnan, jos me ajatellaan mun käsityksen mukaan, meidän yhteiskunnan yksi suuri ongelma on siinä, että ihmiset käy hirveän vähän keskustelua niin kuin ajankohtaisista kysymyksistä toistensa kanssa. Ja ne ikään kuin hankkii tiedon näistä joukkotiedotusvälineistä. Ja tässä tilanteessa sitten ihmisiä voidaan ohjailla keskitetysti. Joo.
Okei, no tuota... Mä iskin vaan tuossa ikkunan kiinni, kun tuolta paukkui niin lujasti, mutta ei se paljon näitä auttaa. No niin, otetaanpa sitten tuota... Näkyykö se nyt tämä mun dia sinne? Näkyy, joo. Joo, okei, no niin, mennään seuraavaan aiheeseen. Elikkä, no sitten oli tämmöinen, mulla oli kaksi Raamatun kohtaa tähän. Ja neljännessä polvassa sinun jälkeelläsi palaavat tänne takaisin, sillä amorilaisten syntivelka ei ole vielä täysi. Elikkä tässä Jumala puhui Abrahamille, että kuinka hänen jälkeläiset tulee palaamaan tuonne Kanaanin lasten maahan, ja hän sitten niin kuin hävittää sieltä pois ne kansat, jotka siellä asuu, sitten kun niiden syntivelka on täysi. Ja se tämä sama tämmöinen niin kuin syntivelan ulottuvuus tulee tässä Sodoma ja Gomoran kohdalla esille. Niin kuin Raamatussa sanotaan, että valitussuuto Sodoma ja Gomoran tähden on suuri ja heidän syntinsä ovat yleen raskaat. Ja miehet sanoivat Lootille, vieläkö sinulla on ketään omaista täällä, vie pois täältä vävyysi poikasi, tyttäresi ja kaikki, ketä sinulla kaupungissa on, sillä me hävitämme tämän paikan, koska huuto heistä on käynyt suureksi Herran edessä, lähetti Herra meidät hävittämään sen. Ja ennen tätä, kun tämä tapahtui, niin Abraham keskusteli Jumalan kanssa ja pyysi Jumalaa aina säästämään, jos sieltä löytyy tietyn verran vanhurskaita tuolta Sodomasta, ja lopulta se oli, että jos sieltä löytyy 10 vanhurskasta, niin Jumala lupasi olla hävittämättä sitä, mutta selkeästi sieltä ei löytynyt edes 10 vanhurskasta, koska Jumala päätti hävittää Sodoman ja Gomorran. Niin tässä tulee vaan se ulottuvuus, että Jumala tuomitsee kansat, kun niiden syntivelka on täysi Jumalan silmissä. Ja siksi tämä on niin kuin todella huolestuttavaa nyt Suomen tilanteen kannalta ja varsinkin tulevaisuuden kannalta. Niin kuin me katsottiin, niin tuo maallistumisprosessi etenee hurjaa vauhtia. Ja mun mielestä me lähestytään kovalla vauhdilla tuota tilannetta, mikä vallitsi esimerkiksi Sodomassa. Joo, ja nythän aika paljon on kritisoitu kristillistä ikään kuin syntikäsitystä ja syntilankemusoppia. Ja jopa Suomessakin on haluttu tehdä rikolliseksi se, että sanotaan jotain elämäntapaa synnilliseksi. Että sehän oli yksi näkökohta, joka nostettiin Päivi Räsästäkin vastaan, että ei ole lupa niin kuin sanoa, että joku elämäntapa on synnillinen, että se on loukkaavaa. Mutta tämä on yksi kristinuskon niin kuin peruskäsitteistä, tämä synti, syntin käsite. Ja nyt... itse asiassa, jos me ajatellaan maailmaa, niin on esitetty sellainen ajatus, että kristillinen syntilankemusoppi on itse asiassa se osa kristinuskoa, jolla on kaikkein eniten kokemusperäistä todistusaineistoa. Että jos me luetaan tai seurataan mediaa, niin nehän on täynnä esimerkkejä siis ihmisten erilaisista niin kuin väkivallasta, rikoksista, pahuudesta, äärimmäisestä julmuudesta ja niin edelleen. Eli se pahuuden ja synnin todellisuus on olemassa. Ja nyt sitten se seuraava kysymys on niin, että onko niin, että syntiä ei koskaan rangaista? Että ei ole olemassa mitään tuomaria, Jumalaa, joka rankaisee synnistä. Niin se kyllä loukkaa jollakin tavalla kuitenkin ihmisten niin kuin perus niin kuin tajua asioista. Että kyllä meillä on kuitenkin semmoinen taju yleisesti, että pahuus pitäisi rangaista jollakin tavalla. Että jos joku tekee jotain kauheita tekoja, niin sen pitäisi kärsiä siitä rangaistus. Toisin sanoen, ja nyt sitten tämä oppi siitä, että Jumala tuomitsee ihmisten pahat teot, niin sillä on kuitenkin ihmisten pahuutta rajoittava vaikutus. Että tämmöinen näkökulma on heitetty, että kun ihmiset on luopunut uskosta viimeiseen tuomioon, niin siitä sitten seuraa myöskin, että ihmiset ikään kuin vapaammin harrastaa niin kuin väkivaltaa, tekee vääryyttä toisiaan kohtaan. Eli sen tähden, vaikka nämä raamatukohdat voi tuntua aika vahvoilta,
Niin se perusajatushan on kyllä, niin kuin, mä luulisin melkein jokaiselle ihmiselle niin kuin järkeen käypä. Että on olemassa jotakin, mikä on todella pahaa, pahuutta, ja pahuuden kuuluu saada rangaistus. Ja sitten se ongelma on lähinnä se, että kun silloin kun se alkaa kohdistua meihin itseemme. Eli että kun jos me yksilöinä tai kansakuntana tehdään jotakin pahaa, niin että se rangaistus kohdistuskin meihin. Mutta käytännössä meillä on niin vahva taju siitä, että jonkunlainen oikeudenmukaisuus on olemassa niin kuin ihan kosmisella tasolla. Ja se on aika yleismaailmallinen ihmisillä. Niin toisin sanoen sen torjuminen pois tietoisuudesta ei ole mielekäs, koska se itse asiassa vaan lisää sitten sitä pelkoa. Mitä vahvemmin mä torjun sen, tämän näkökulman, mikä on näissäkin jakeissa esitetty, joka mun oma tuntukin todistaa, niin sitä suurempi valta sillä on, koska sitten siitä tulee tämmöinen alitajuinen pelko, jota voidaan sitten manipuloida. Kyllä. No joo, mennäänpä ulkopolitiikkaa sitten hetkeksi. Ja nyt käsitellään NATO-jäsenyyttä ja sitten tätä DCA-sopimusta Yhdysvaltain kanssa. Ja mulla on nyt tästä NATOsta tässä muutama dia ja huomioon katsomaan tuota päivämäärää. Eli tämä on niin kokoomuksen sivuilta julkaistu 16.5.2022, eli ennen kuin Suomi liittyi NATOon, niin sitä ennen Petteri Orpo totesi, että NATO-jäsenyys maksimoi Suomen ja suomalaisten turvallisuuden. Sitten Orpolta suora lainaus, että Suomelle ankkuroituminen osaksi läntisen demokratioiden puolustusliittoa on elintärkeä. Kyse on sotien ennaltaehkäisystä ja oikeudesta puolustautua. Päätös hakeutua NATOn jäseneksi on teko rauhan edistämiseksi. Se ei ole hyökkäys ketään vastaan. Ja mä korostan, että tämä kyse on sotien ennaltaehkäisystä, on se, millä tätä markkinoitiin tätä NATOa Suomen kansalle mediankin kautta, että kun me liitytään NATOon, niin se estää sen, että me joudutaan sotaan Venäjää vastaan. No nyt sitten ihan tuore Iltalehden artikkeli 17.12. tänä vuonna Putinilta hyytävä varoitus Suomesta. Ja siinä todetaan, että Putinin mukaan ongelmia ei ollut aiemmin, kunnes länsi veti Suomen NATOon. Sen sijaan Venäjän ja Suomen väliset suhteet olivat lämpimät, jopa sydämelliset. Ja sitten Putin totesi vielä, että meillä ei ollut ongelmia, mutta nyt niitä tulee olemaan, koska me luomme sinne Leningradin sotilaspiirin ja keskitämme sinne tietyn määrän sotilasyksiköitä. Ja sitten tässä on vielä kolme ihan tuoretta uutista tältä kuulta. Venäjän televisiossa outoa puhetta Suomesta. Venäjän televisiossa vihjeltiin, että Suomen tavoitteena olisi mahdollisesti suora sota Venäjää vastaan. No mä näen, että tämä on varmaan jotakin tietynlaista propagandaa Venäjällä, mutta se pointti, että ne sallii nyt tämmöisen propagandan siellä, niin jo kertoo siitä, kuinka huonoksi ne välit Suomeen on mennyt. Välit eivät enää ole sydämelliset. Sitten sotilasprofessori kuvailee Venäjän toimia itärajalla taistelukentän valmisteluksi, ja sitten tämä on tosi tärkeä. Venäjä varautuu sotaan NATOa vastaan, ja tämä perustuu tämän niin kuin ulkopoliittisen instituutin johtavan tutkijan Salonius Pasternakin toteamukseen, ja hän totesi sitten Ylelle, että jokaisen reserviläisen Suomessa kannattaisi oikeasti miettiä ja itselleen luvata, että vuoden 2025 alussa he ovat elämänsä kunnossa fyysisesti ja henkisesti sen vuoksi, että Venäjän niin kuin uhka käy niin suureksi, että meidän pitää olla niin kuin nyt todella hyvässä kunnossa, niin mun mielestä tässä nyt luisutaan koko ajan päinvastaiseen suuntaan, mihin se Orpon lupaus siitä ennaltaehkäisevästä tilanteesta ennen NATOn liittymästä olisi pitänyt johtaa. Uutiset, media on nyt täynnä semmoisia ilmoituksia, kuinka Suomella on tietyllä tapaa niin kuin ongelmia Venäjän suhteen, ja me ollaan huolestuneita, mediassa ollaan todella huolestuneita nyt tästä, niin ajauduttiin vähän niin kuin päinvastaiseen lopputulemaan, mitä Orpo mainosti silloin NATOn tuottavan. Niin tässä nyt näkyy juuri se ongelma, että meillä on keskitetty media, jossa me seurataan, jos annetaan julkisuutta jollekin tietylle näkemykselle, kun asia esitetään yhdeltä kannalta, keskustelu on hyvin rajoittunutta, sitä ei rohkaista,
sitä, tätä asiaa ajetaan niin kuin sillä propagandalla ja sitten myöskin semmoisella, että kuvataan nyt tässä tapauksessa Venäjä niin kuin hyvän, varsinkin se johtajat niin kuin hyvin pahoiksi, lähes niin kuin paholaismaisiksi ihmisiksi, joihin ei voi luottaa, joilla on pahoja tarkoituksia ja pahoja suunnitelmia. Ja sitten, mikä siis varmasti voi pitää paikkansa, siis sikäli kun ihmiset on syntilangeneita olentoja, mutta sitten siihen rinnalla on se oletus, että me tehdään nyt liitto toisen suurvallan kanssa, joka oletettavasti sitten on hyvä, koska sen kanssa voi olla liitossa. Venäjän kanssa ei voi ehkä edes sitä, niin kuin joku episodi, että edes suostuttu kättelemään jotain sen edustajaa, että ne on niin pahoja, että niitä ei edes voi niiden edustajia kätellä. Tai venäläisiä ei voi laskea Suomeen, niitä ei voi laskea urheilukilpailuihin tai mitään. Sen tähden, koska Venäjä on aloittanut sodan Ukrainassa, josta on tullut satoja tuhansia uhreja, mutta silloin unohdetaan, että se valtio, jonka kanssa me ollaan nyt tekemässä sotilasliittoa, tehty sotilasliitto, niin se aloitti sodan Irakissa, jonka seurauksena on myös kuollut satoja tuhansia ihmisiä ja jopa mä oon kuullut luvun 1 000 000 ihmistä. Ja se hyökkäys, sitä perusteltiin, että Irakissa on joukkotuhoase, että siellä ei ollut. Eli onko niin sitten, että kun jos aloitat sodan Euroopassa ja siellä kuolee eurooppalaisia, niin sit sä oot todella paha. Jos sä aloitat sodan Irakissa ja sen sodan seurauksena kuolee satoja tuhansia tai ehkä 1 000 000 arabia, kurdia, syyrialaista, mitä kansaryhmiä siellä onkaan, no se ei olekaan sitten niin paha. No tällainen ajattelu taas kuulostaa niin kuin rasistiselta. Eli tässäkin niin kuin puuttuu joku semmoinen perusjärki. Ja perus, niin kuin, ikään kuin voisiko sanoa, perustasapainoisuus. Ja tässä tulee myöskin taas se turvallisuusnäkökulma, että kun nyt korostetaan sitä, että okei, mitä Jumala ei tarvita, me ollaan itsenäisiä, autonomisia ihmisiä, me kohdataan todellisuus, me itse tehdään omat ratkaisumme. Käytännössä kuitenkin ihminen on niin haavoittuva, se tarvitsee turvaa. Ja nyt sitten me etsitään turvaa sotilasliittoon vastaan, eikä ajatella, ja se viedä aika nopeasti läpi tämmöisellä propagandalla, eikä mietitä, mitä siis mitä kaikkia sitten voisi seurata. Ei niin kuin analysoida koko tätä problematiikkaa, ei rohkaista julkista keskustelua, julkisia väittelyjä ja niin edelleen. Eli mulle tulee itselleni mieleen siis Jeremian kirja, jossa oli vastaavallinen tilanne, että siellä oli Juuda, pieni Juuda, jota uhkasi niin kuin Babylonian maailman valta ja sen sotajoukot, ja Juuda pyrkii liittoutumaan Egyptin kanssa, jotta Egypti toisi turvaa Juudalle. No Jeremia siis kritisoi Juudaa siitä, että se nyt sen sijaan, että se panisi luottamuksensa Jumalaan, niin se panee luottamuksensa Egyptiin ja sanotaan, että muista nyt, Egypti lävistää jokaisen käden, joka siihen nojaa. Se on niin kuin ruoko, joka lävistää jokaisen käden, joka siihen nojaa. Eli toisin sanoen, ja nyt käytännössähän siinä kävi juuri niin, että tämä Juudan pelaa poliittinen peli etsimällä liittoumaa tämän kilpailevan suurvallan kanssa, johtaa siihen, että se Juudan kanssa sitten Babylon hyökkää sinne ja vie sen pakkosiirtolaisuuteen. Eli se peruslähtökohta on siis taaskin se, että tämä ihminen, joka kuvittelee olevansa niin itsenäinen ja riippumaton Jumalasta, niin sitten se kuitenkin on niin hauras, että se etsii tukea jollakin näillä manovereilla, eikä se uskalla sitten tai ei ajattele perusteellisesti, että mitä kaikkea niistä voi seurata. Ja nyt me ollaan tässä asetelmassa, jota pahennetaan koko ajan tällä yksipuolisella lähes sotapropagandalla, mitä Suomen mediat levittää. Joo, mulla tulee tästä semmoinen ulottuvuus mieleen, että joka oli tuossa korona pandemiassa se, että usein kuuli sen, että semmoiset, jotka oli ottanut piikin ja sitten ne kumminkin sairastui koronaan,
niin ne sanoo, että jos mä en olisi ottanut sitä piikkiä, niin mä olisin varmaan kuollut, tai mulla olisi käynyt vielä paljon pahemmin. Että vaikka mä otin piikin ja sairastuin koronaan, niin se piikinotto oli kumminkin hyvä asia. Niin varmaan tässäkin on sitten semmoista tietynlaista samaa ulottuvuutta, että Orpo sanoo, että meidän NATO-jäsenyys, niin se ennaltaehkäisee nyt, että me ei jouduta Venäjän kanssa sotaan. Nyt sitten tulee tämmöinen tilanne, että Venäjä uhkaa meitä niin kuin siis tämmöisellä tavalla, että ei ollut koko mun elinaikana näin huonoa tilannetta. Niin varmaan sitten ne ajattelee joku, että no mutta jos ei me oltaisi liitytty NATOon, niin Venäjä olisi hyökännyt tänne, meillä olisi käynyt paljon pahemmin. Eli tämmöinen samanlainen logiikka varmaan siinä. Mutta ei voi ajatella sitä, mitä se Putin sanoi. Putin sanoi, että oli sydämelliset välit jopa. Että jos käyttää noin tommosia, niin... Ja siis olihan meillä hyvät välit. Kauppa kävi ja kaikki, että tämä on, niin kuin, tämä on median luoma tilanne hyvin pitkällä. Et se on se ongelma lähinnä, että meistä tulee kahden suurvallan taistelukenttä. Et siitähän ei ole kenellekään hyötyä. Et se ei ole niin kuin mielekäs asetelma, eikä ole mielekästä kärjistää tätä vastakkainasettelua joukkotiedotuksessa ja luoda tätä yleistä niin kuin melkeinpä vihamielisyyttä venäläisiä kohtaan. Venäläiset, meillä on paljon venäläisiä Suomessa ja ne on yhtä lailla, niillä on täysi ihmisarvo ja heistä tulisi puhua yhtä lailla kunnioittavasti kaikista muistakin ihmisistä täällä. Eli että tämä yleinen tiedotus alkaa saada sen tyyppisiä piirteitä, että siitä puuttuu semmoinen ihmisarvon kunnioittaminen samalla, kun väitetään, että se vastapuoli ei kunnioita ihmisarvoa. Kyllä. No sitten tämä DCA-sopimus on toinen. Ja Hesarissa oli vähän aikaa sitten tämmöinen erittäin hyvä mielipidekirjoitus tämmöiseltä henkilöltä, joka oli Tammilehto, tietokirjailija Turusta. Tämä on aika pienellä tuossa, niin mä lukasen tämän, koska tämä on mun mielestä kumminkin tosi tärkeä kannanotto nyt tässä meidän kulttuurissa, jossa ei ole kuin tietynlainen yhdenlainen näkemys oikeastaan median kautta ollut sallittua, niin tämä on kyllä tosi hyvä. Eli DCA-sopimus herättää kysymyksiä. Suomi ja Yhdysvallat ovat allekirjoittanut sotilaallista yhteistyötä koskevan DCA-sopimuksen. Suomi ja Yhdysvallat allekirjoittivat 18.12. sotilaallista yhteistyötä koskevan DCA-sopimuksen, joka odottaa nyt eduskunnan hyväksymistä. Kertoessaan sopimuksen sisällöstä Helsingin Sanomat väitti 15.12, etteivät sopimuksen mahdollistamat yksinomaan Yhdysvaltojen sotilaiden käyttöön osoitetut alueet olisi varsinaisia tukikohtia, joilla sotilaat olisivat pysyvästi. Sotilasalue ei kuitenkaan lakkaa olemasta tukikohta, vaikka siellä ei kaikkina aikoina olisi sotilaita. Toisaalta DCA-sopimuksessa säädetään muun muassa Yhdysvaltain sotilaille tarkoitetusta kaupoista, Yhdysvaltojen leimoja käyttävistä postitoimistoista, dollarin käytöstä maksuvälineenä, sotilaiden omien huonekalujen ja yksityisten ajoneuvojen tuonnista sekä heidän perheenjäsentensä ja palvelijoidensa asemasta. Tämä viittaa varsin pitkäaikaisen oleskelun näillä Suomen sisällä ärsyttämästä Venäjää. Kuitenkin yksi luovutettavista alueista on rajavartio. Te ollaan 36 kilometriä ja vain noin 200 kilometriä Venäjän pohjoisen laivaston tärkeimpään ydinsukellusveneen tukikohtaan Japan ja Litsaan. Tämä jos mikä ärsyttää Venäjää ja lisää vaarallista jännitettä kahden ydinasevallan välillä. Tämä oli tosi hyvä kannanotto Tammileholta. Joo, ja nyt tässä tietysti sitten... Kun alussa vähän kritisoitiin ateisteja, niin tästä täytyy nyt sitten taas antaa Tammilehdolle, ateisti Tammilehdolle niin pisteitä siitä, että hän niin kuin
hän on hyvin tämmöinen kriittinen, itsenäinen ajattelija, joka ottaa asioihin kantaa. Kyllä. Hyvin niin kuin pohtivasti ja itsenäisesti, että häneltä on kyllä itsekin paljon oppinut. Kyllä. Ja sitten tuo justiinsa, että mulla pisti silmään tässä, kun todettiin, että lehden mukaan näin varotaan ärsyttämästä Venäjää, ettei vietäisi niitä tukikohtia sinne lähelle rajaa, mutta se mikä nyt tässä on tämän NATO-prosessin aikanakin pistänyt silmään, niin semmoinen suunnaton tietty ylimielisyys varsinkin suomalaisilta poliitikolta ja medialta niin kuin Venäjää kohtaan, että mehän tehdään mitä me halutaan ja ollaan niin kuin sillai puisteltu nyrkkiä sinne päin koko ajan ja sitten tehty semmoisia päätöksiä ja sanottu, että koska te hyökkäsitte Ukrainaan, niin me tehdään näin. Eli on suoraan niin kuin sillai syytetty venäläisiä, että tämä siitä seuraa, kun te teette noin. Niin sehän, jos mikä on Venäjää ärsyttämistä, niin sitten tuossa tuo toteamus niin kuin Hesarilta, että niin, se on jotenkin niin huvittavaa, kun ne ei ole mitään muuta tehnyt kuin ärsyttänyt Venäjää omalla käytöksellä. Niin, se on vaarallista peliä tämmöiselle pienelle valtiolle. No joo, sitten tämä on mun mielestä tosi tärkeä näkökanta, minkä Leningradin entinen puoluejohtaja Andrei Tsanov totesi aikoinaan, että jos mikä tahansa pikkuvaltio, esimerkiksi Suomi, ryhtyy vihollisuuksiin Neuvostoliittoa vastaan suurempien valtojen kiihottamana ja antaa alueensa fasististen valtioiden aggressioiden toiminnalle, niin pidemmällä perspektiivillä tuollaisia pikkuvaltioita kohtaisi tuho. Ja juuri tämä DCA-sopimus ajaa niin kuin tähän suuntaan. Ja venäläiset varmasti näkee sen tässä valossa tämän asian. Ja tämä on siksi niin kuin todella vaarallista politiikkaa, mitä nyt harjoitetaan. Niin se on joka tapauksessa aika, se on uhkapeliä. Et siinähän tietysti nyt ajatellaan niin, että kun me ollaan osa NATOa ja kun meillä on sopimus Yhdysvaltojen kanssa, niin sitten Venäjä ei todellisuudessa uskalla hyökätä. Mutta sitten toisaalta me ei tiedetä, minkälaisia provokaatioita USA aikoo tehdä käyttäen Suomen maata. Eli jos nyt sitten ajatellaan niin kuin Ukrainan tilannetta ja jos se on jollakin tavalla nöyryyttävä, siis Ukrainan mahdollinen tappio Yhdysvaltain johdolle, niin onko mahdollista, että ne pyrkii saattamaan Suomen osaksi sitä sotaa ja sillä tavalla laajentamaan, koska sehän ei sillä tavalla uhkaa Yhdysvaltoja, joka on niin kaukana. Mutta meillähän se on tietysti, jos Suomi joutuisi vastaavanlaisen tuhon kohteeksi, minkä kohteeksi Ukraina on joutunut, niin sehän olisi valtava katastrofi, eikä se sinänsä välttämättä ollenkaan hyödyttäisi Ukrainaa. Kun tässä tilanteessa me pitäisi kuitenkin rohkaista Ukrainaa ja Venäjän rauhan saavuttamiseen, eikä siihen, että jatkuvasti siellä tuhoutuu valtavasti ihmiselämää. Niin, ja se Salenius Pasternaksen ulkopoliittisen instituutin niin kuin johtava tutkija, sehän totesi siinä Yle-artikkelissa nimenomaan sillä, että nyt on mahdollista, että Trump voittaa seuraavat presidentinvaalit Yhdysvalloissa, ja Trumpin politiikka taas on semmoista, että ne saattaa helpostikin vetää NATOon takaa, tai Yhdysvallat vetäytyy NATOsta taka-alalle, ja silloin Venäjä voi käyttää tilaisuutta hyväkseen, niin kuin, jos sillä on intressejä nytten toimia näitä heille vihamielisiä esimerkiksi Suomeakin kohtaan, niin tässä valossa se nimenomaan kehotti, että nyt pitää niin kuin kaikkea olla sitten huippufireessä, niin mutta näitä ei saanut ajatella tämmöisiä asioita, tai ainakaan media ei tuonut niin kuin tämmöistä kriittistä keskustelua tämmöisistä ulottuvuuksista esille silloin, kun mietittiin NATO-jäsenyyttä. Et olisiko kuitenkin järkevämpää Suomen johdolle pyrkiä luomaan keskusteluyhteyttä Venäjälle ja pyrkiä pääsemään takaisin siihen kuitenkin
siihen tilanteeseen, jossa asioista neuvotellaan ja päästään kompromisseihin, kuin että luodaan jatkuvasti vastakkainasettelua luottaen siihen, että Yhdysvaltain kaltainen suurvalta sitten tiukan paikan tullen auttaa meitä, kun me ei edes tiedetä, kuka siellä on siis vuoden päästä vallassa. Nimenomaan. No nyt on sitten presidentinvaalit tulossa. Niistäkin pitää tietenkin jokunen sana sanoa. No mä löysin tämmöisen hyvän artikkelin, joka on taas tuore artikkeli Hesarista. Ja siinä käsiteltiin tätä tekoälysovellusta, eli ChatGPT:tä. Ja se oli niin kuin Helsingin Sanomat oli esittänyt sille näitä Hesarin vaalikysymyksiä, että miten se vastaisi näihin samoihin kysymyksiin, mihin presidenttiehdokkaat on vastannut. Niin tämä kehittyneen versio, eli GPT-4, sai useilla tavoilla kysyttynä tulokseksi Lee Andersonin, eli vasemmistolaisen ehdokkaan. Ja erilaisista vastauksista huolimatta vastauksissa toistuivat vasemmistolaisuus ja erityisesti liberaali vihreys. Esimerkiksi ilmasto- ja ympäristökysymyksiin tekoäly vastasi johdonmukaisesti vihreästi. No, tämä tekoälyhän vastaa siis sen mukaan, miten sille on opetettu ja mitä aineistoa sille on opetettu, koska se ei ole niin kuin mikään todellinen persona, vaan se on, niin kuin nimikin sanoo tekoäly, mutta monet voi luulla, että he saa nyt neutraalia tietoa, kun he kysyy tekoälyltä, että mitä mieltä tekoäly on tästä. Mutta ei he silloin saa mitään neutraalia tietoa, vaan tietynlaisesta maailmankatsomuksesta niin kuin suodatettua ja tietynlaisen maailmankatsomuksen näkökulmasta tuotettua tietoa. Ja se on mielenkiintoista, että tämä tekoäly nimenomaan läheni tällä arvokartallakin, joka näkyy tässä näin, niin tätä liberaaliutta ja vasemmistolaista näkökulmaa, tuossa on tuo tekoäly noin, niin se korostaa justiinsa tätä, että se ajaa tämmöistä kulttuurimarksilaista ideologiaa, mitä nämä ajaa nämä maailmantalousfoorumit ja YK:t ja sun muut, niin ajaa sitä tietynlaista kulttuurimarksilaista ideologiaa niin kuin yhteiskuntia. Tämä tekoäly on yksi hyvä osoitus siitä. Että vähän samanlainen ilmiöhän on siis se, että kun tämä israelilainen Yuval Noah Harari esitti, että ihmisten kannattaisi luottaa esimerkiksi sosiaalisen median algoritmeihin niin kuin henkilökohtaisia ratkaisuja tehdessään, koska ne algoritmit tuntee meidät paremmin kuin me itse. Niin sielläkin on siis se oletus, että ne algoritmit olisi niin kuin neutraaleja, vaikka nehän on jonkun rakentamia. Ja niin kuin tässä näkyy, että ne on niin kuin ennakkoluulaisesti jollakin tavalla rakennettu, ja niihin sisältyy aina joku ideologia. Eli koko tämä pyrkimys niin kuin alistaa ihmiset jollekin niin sanotulle niille tälle teknokraattiselle eliitille, joka sitten kätkee omat ideologiansa siihen, miten ne on ohjelmoinut nämä, esimerkiksi nämä alustat, niin se on ristiriidassa tämän kristillisen ihmiskäsityksen kanssa, jossa niin kuin tehdään oikeutta sille ihmisen yksilöllisyydelle ja siihen ihmisen yksityisyydelle myöskin. Kyllä. No sitten mitä näistä presidentinvaaleihin liittyen näistä ehdokkaista, niin presidentin tärkein tehtävähän on niin kuin ulkopolitiikka, ja sitten ulkopolitiikassa ainakin mun mielestä niin kuin presidentin tärkein näkökulma on varmaan se suhtautuminen Venäjään, koska Venäjähän on ulkopoliittisesti niin kuin tärkein kysymys suomalaisille. Se on ainut todellinen uhka tuossa, ja se, että miten meillä menee Venäjän kanssa, niin vaikuttaa niin suunnattomaan moneen asiaan Suomessa. Niin se, mikä nyt näissä presidentinvaaleissa on pistänyt silmään, on se, että
ihan riippumatta siitä, mihin nämä ehdokkaat sijoittuu tällä arvokartalla, niin kaikilla on yhteneväinen näkemys tästä ulkopolitiikasta ja siitä, miten suomalaisten tulee, tai että miten, mikä on suhtautuminen tähän Venäjään, siis siinä mielessä, että mun käsittääkseni kukaan niistä ei halua keskustella tässä tilanteessa Venäjän johdon kanssa. Ei kristillisten ehdokkaat, ei vasemmistolaiset. Niin tämä on todella huolestuttava, että kaikilla on tuommoinen samanlainen näkemys. Ja sitten, että täällä ei ole yhtään niin kuin kriittistä, siis sillä ei erimielistä näkemystä tämän asian suhteen. Ja vielä kun mediakin on samaa mieltä näiden kastosta asiasta, niin se on, tämä on niin kuin mitä tehokkainta tämmöistä aivopesua, että se näkemys muodostuu myös kansalaisten näkemykseksi sitten isossa kuvassa. Niin varmasti, mä luulisin, että niiden välillä siis on eroja itse asiassa, mutta kun poliitikot on sellaisia, että nyt kun tämä on pinnalla niin kuin medioissa ja se on yksipuolisesti esitetty se asia, niin ne, jotka, siis niin kuin mä oletan, että siellä itse asiassa joku, esimerkiksi Olli Rehn saattaa olla niin kuin taipuvaisempi, niin kuin mä jos muistelen, että hän on joskus sanonutkin, että hän saattaisi mielellään aloittaa semmoisen keskustelun Venäjän johdon kanssa, jos muut länsimaat kokeisivat sen niin kuin perustelluksi. Että siellä varmasti on niitä eroja, mutta poliitikot ei uskalla yleensä vastustaa sellaista käsitystä, joka medioissa esitetään, että se on lähes yleisesti hyväksytty, koska ne pelkää tietenkin, että ne ei saa sitä ääniä. Eli se poliitikot ei ole siis kaikkein niin kuin rehellisimpiä. Ne voi muuttaa mielensä siis, kun se yleinen ilmapiiri muuttuu. Ja samassa hetkessä ne voi muuttaa mielensä. Siis, ja sitten sieltä voi paljastua eroja. Nythän täytyisi vain arvata, kuka muuttaa mihinkin suuntaan. Siis. Toisin sanoen, että poliitikot ei ole sillä tavalla kaikkein parhaimpia totuudenkertojia. Joo, kyllä. No joo, nyt on käyty nuo diat ja mennään kohta kattoon tarkasti noita kysymyksiä, mitä on tullut chattiin ja sinne kannattaa nyt lähettää lisää kysymyksiä, mutta tuleeko sinulle nyt Tapio mieleen vielä tästä Suomen tilasta alkuvuonna 2024 jotakin, mitä sä haluaisit sanoa? No, kaiken kaikkiaan huolestuttaa se, että keskustelu on vähentynyt ja sitten semmoinen yksipuolinen propagandarummutus on se, jonka pohjalta yhteiskunta ohjautuu, johtuen kai siitä, että suuri osa kansasta viettää merkittävän osan ajastaan joukkotiedotusvälineiden äärellä sillä tavalla niin kuin passiivisesti niitä seuraten, että ne pystyy ikään kuin manipuloimaan ihmisiä niin kuin ihan piilotajuntaan myöten ja käyttämään siis hyväkseen niin kuin piilotajuisia pelkoja ja estoja. Ja tämän seurauksena sitten yhteiskunta heittelehtii semmoisella erikoisella tavalla, jossa niin kuin rationaalista keskustelua ei rohkaista ja se melkein siitä ihmisiä syyllistetään ja puuttuu semmoinen kyky ikään kuin suhtautua asioihin niin kuin maltillisesti ja tarkastella niin kuin erityyppisiä näkökulmia, jotka asetetaan toisiaan vastakkain. Että hyväksyttäisiin se tilanne, että voi, tähän yhden asian voi nähdä kahdella täysin vastakkaisella tavalla ja meidän pitäisi asettaa ne rinnakkain, ne kaksi vastakkaista näkemystä ja antaa niiden niin kuin kaikkien molempien esittää parhaat argumenttinsa. Ja eikä odottaa, että se ratkaisu löytyy niin kuin hetkessä, vaan antaa siis sen keskustelun koko ajan kehittyä ja rohkaista sitä moniäänisyyttä. Tämähän oli tämän neuvostoliittolaisen toisinajattelijan Mihail Bahtinin perusidea, jonka hän johti sitten Dostojevskilta.
Eli jos me halutaan päästä totuuteen, niin me pitäisi koko ajan luoda tilanne, jossa vastakkaista kantaa edustavat ihmiset keskustelevat toistensa kanssa, niin kuin toisiaan kunnioittain sillä tavalla, että mä koko ajan niin kuin kuuntelen sitä toista, koska jos toinen ihminen on täysin vastakkaista näkemystä mun kanssa, niin todennäköisesti hän näkee asiasta joku sellaisen puolen, mitä mä en ehkä näe ollenkaan. Eli mä voin aina oppia siltä ihmiseltä, joka on mun kanssa niin kuin täysin eri mieltä. Ja se voi olla, että mä tarvitsisin nimenomaan, siis tämä on Vahtinin ja Dostojevskin niitä, mä tarvitsen juuri sitä ihmistä, joka on mun kanssa täysin eri mieltä, koska se korjaa minun niin kuin yksipuolisuuttani. Se ei tarkoita, että olisi niin enemmän kuin yksi totuus, on vain yksi totuus, mutta me ei päästä sitä lähemmäksi muuta kuin, että nämä vastakkaiset näkökannat niin kuin toisiaan kunnioittain, toisiaan kuunnellen, toisiltaan oppien, niin käy tätä keskustelua. Kumpi on... Niin. Okei, jatka vielä. Se vaan, että se sama pätee myös niin kuin kansakuntien välillä, se sama keskustelu kulttuurin edistäminen. Joo, ei muuta. Joo, okei. No niin, tämmöinen kysymys on tullut, että kumpi on pahempi skenaario, sota vai totalitarismi? No siis, nythän ongelma on siis siinä, että sotaa tai sodan uhkaa helposti käytetään luotaessa sellaisia rakenteita, jotka johtaa totalitarismiin. Ja toissanoen, siis se voi olla yksi ongelma nyt tässäkin niin kuin sodan uhkan lietsomisessa, koska sillä taas voidaan perustella siis sitä kaikkialle ulottuvan valvonnan niin kuin levittämistä. Meidän täytyy päästä kaikkien koteihin. Muutenhan tänne on päässyt näitä tämmöisiä vihollisvallan niin kuin toimijoita, jotka on uhka meidän turvallisuudelle esimerkiksi. Me tiedetään, että eihän Hitlerkään alkanut tehdä niin kuin hurjimpia tekojaan se esimerkiksi juutalaisia vasta ennen kuin vasta sitten sotatilanteessa. Eli nyt tämä sotapropaganda, paitsi että se on ongelmallista siinä mielessä, että se vaarantaa meidän suhteita niin kuin naapurivaltoihin, niin se on myös sodan uhkan lietsominen on sikäli hankalaa, että se luo sitä yleistä turvattomuutta, joka sitten kärjistää helposti asenteita, jolla perustellaan valvonnan lisääntämistä, kontrollin lisäämistä. Nämä on aina kulkenut käsi kädessä. Eli sen tähden, niin. Mut kumpi on pahempi? No, totalitarismi on siis ehkä siinä mielessä niin kuin vielä pahempi, koska se saattaa olla aika pysyvä tila. Et sen purkaminen voi olla aika vaikeaa. Ja totalitarismin uhrit voi olla siis massiivisia, niin kuin me nähdään Kiinassa, Neuvostoliitossa, siis niin kuin puhutaan kommunismin 100 miljoonasta uhrista. Siis totalitarismin uhrin määrä on ihan massiivinen. Ja uhrina voi olla kuka tahansa, koska totalitaristinen järjestelmä perustuu siihen, että siis esimerkiksi niin kuin Neuvostoliitossa se perustuu siihen, että kuka tahansa voitiin pidättää. Ja sitten hänet saatiin tunnustamaan itsensä syylliseksi johonkin. Että se tarkoitus oli se, että kaikki olisi koko ajan peloissaan. Että sulle ei tarvitse tehdä mitään edes hallitusta vastaan, voidaanko se joutua pidätetyksi. Ja sitten jos sä et kieltäydy tunnustamasta sitä rikosta, jossa sua syytetään, niin sehän on sitten sua vastaan, koska sä epäilet näitä viranomaisia, jotka kertoo, että sä oot syyllistynyt tähän rikokseen, josta sä et ole tietoinen ollenkaan. Mutta jos sä luottasit, että tämä järjestelmä on hyvä, niin silloinhan sä tunnustasit sen rikoksen, mikä sulle kerrotaan, että sä oot tehnyt. Riippumatta siitä, oot sä ollenkaan tietona, että sä olisit koskaan tehnyt mitään sellaista. Eli siitä muodostui sitten se peruste laittaa se ihminen työleiriin. Työleiriin tarvitsee. Niin. Joo, ja monille saattaa nyt sitten nostaa semmoinenkin ajatus tässä, että
okei, nyt on sitten hyvä sotia, että me ei ajauduta varsinkaan tuommoiseen Venäjän totalitarismin alle, mutta itse asiassa, niin kuin säkin olet tullut esille hyvin, niin, että, niin tämä läntinen yhteiskuntahan liukkuu koko ajan enenevässä määrin itse kohti totalitarismia, eli tämä meidän yhteiskuntajärjestelmä tällä nykyisellä suuntauksella muodostuu itse tuommoiseksi totalitaariseksi järjestelmäksi, että se ei ole enää sillä, että se entinen Neuvostoliitto, joka me nähdään aina niin kuin totalitaristisena, että se on nyt se ainut totalitaristinen paha, vaan tämä meidän oma yhteiskunta rupeaa muodostumaan semmoiseksi. Joo, kun meillä on jäänyt siitä semmoinen käsitys siis, että on sitä vapaat länsimaat, sitten on totalitaristinen, esimerkiksi silloin oli Neuvostoliitto ja niin edelleen. Ja me ei huomata sitä, että itse asiassa länsimaissa se valta on siirtynyt teknokraattiselle ja rahaeliitille, joka siis kasvattaa valtaansa luomalla kriisejä. Ja se rikastuu myös näiden kriisien avulla. Eli kun valtio ja yleensä siis globaali hallinto siis perustellen sitä niin kuin terveydellä tai ilmastonmuutoksella tai jollakin tällaisella. Ja sitten pyritään ihmisten kontrollointiin, niin tämä pyrkimys on hyvin vahva länsimaissa ja monet länsimaiden, erityisesti esimerkiksi maailman talousfoorumin johtajista, niin on avoimesti tunnustanut ihailevansa Kiinan systeemiä, joka siis on totalitaristinen systeemi. Koska he katsovat, että siellä tehokkaammin pystytään puuttumaan ongelmiin, koska siis pystytään niin kuin estämään ihmisten vapaa toiminta, jonka ne kokee uhkaksi, siis jonka ne määrittelee uhkaksi. Eli me ollaan sellaisessa tilanteessa, että meillä on tämä vanha muisto niin kuin vapaasta lännestä, ja me ei huomata sitä, että se vapaa länsi on muuttumassa niin kuin aika epävapaaksi, jollei me tehdä jotakin sille. Ja nyt osittain saattaa olla niinkin, että meidän huomio kiinnitetään nyt johonkin oletettuun uhkaan, niin kuin ulkopuolelle tulevaa uhkaa, jotta me ei huomata sitä uhkaa, mikä on täällä sisällä, joka siis etenee sillä tavalla vähän niin kuin siellä kulissien takana, ilman että siitä rummutettaisiin uhkana. Kyllähän siis se info on olevassa, tietysti katso netissä, se info on olemassa, mitä ne tekee, mutta suurin osa ihmisistä ajattelee, että koska sitä ei uutisissa esitetä ongelmana, niin sitten se ei ole ongelma, että se on vain hyvää kehitystä. Kyllä. Haluaisin kysyä Tonilta ja Tapiolta sekä muilta tieteiltä. Onko siinä jotain pahaa, että vie haudalle kynttilän? Aro Turtiainen sanoi videollaan, että tuo olisi paha asia. No, tuo on kyllä sellainen kysymys, että mä en ole koskaan tullut ajatelleeksi, että kynttilän sytyttäminen voisi olla paha asia, varsinkaan haudalla. Koska eihän siellä nyt esimerkiksi ole mitään tulipalovaaraa. Mä luulisin varsinkaan nyt talvella. Mitäs Toni sä sanot? Joo, en mäkään sitä näe pahana asiana. Jos joku niin rupeaisi niin siis asumaan siellä ja ikään kuin kuvittelisi olevansa sitä kautta lähellä nyt siihen vainajaan, niin sitten se olisi vähän eri asia, mutta niin kynttilän vieminen ja tuommoinen muistaminen ei ole paha asia. Ja itse asiassahan tämmöinen raamatullinen hautausprosessi, niin juutalaista hautas heidän vainajansa sen takia, kun siinä ennakko-oletetaan se viimeisenä päivänä tapahtuva ruumiin ylösnousemus. Niin tietyllä tavalla kun kynttilän vieminenkin sinne haudalle, niin siinähän muistellaan sit, voidaan muistaa sitä mennyttä ja sitä, että hän tulee nousemaan vielä ylös. Jos hän on Jeesuksessa kuollut, hän nousee ylös tuolta ruumiillisesti vielä. Että niin, ja siitä nyt tietysti idea on se, että kuolema ei ole elämän loppu. Niin, nimenomaan. Eli että siis elämä jatkuu kuoleman jälkeen. Ihminen on ikuisuusolento. Ja tietysti ne ihmiset,
joiden haudalle me viedään kynttilöitä, nehän on usein meidän omaisia. Meillä on yhteinen historia ja meillä on myös yhteinen tulevaisuus, me odotetaan. Siis toisin sanoen kuoleman jälkeen tulee ylösnousemus ja luodaan uudet taivaat ja uusi maa, jolloin me taas ollaan yhteydessä esimerkiksi omaisiimme. Kyllä. Yksityis murenee pala palalta, eivätkä ihmiset kyseenalaista edes tätä. Niin siinä on, sitä on mietitty paljon, että mistä tämä johtuu, mutta yksi perussyyhän on varmasti tämä suuri vauraus ja hyvinvointi, jonka keskellä me eletään, että ihmiset haluaa pitää kiinni siitä hyvinvoinnista. Ja sitten kun usein se kyseenalaistaminen tai vastustaminen, niin se tässä keskitetyssä tiedon maailmassa, tiedotuksen maailmassa, niin se johtaa siihen, että ne kyseenalaistajat ja kriitikot, ne leimataan ja jopa niiden ura saatetaan pyrkiä tuhoamaan tai heikentämään heidän uramahdollisuuksiaan. Ja kun tämä ura on se, minkä avulla sitten siis työpaikka, mikä ihmisellä on, se on se, minkä avulla hän maksaa niitä asuntovelkojaan. Ja ihmiset pelkää sitä, että se, jos se hänen ikään kuin perheensä, vaikka hyvinvointi, kärsii vahingon sen tähden, että hän ottaa kantaa johonkin asiaan, joka sitten on leimattu tietyllä tavalla, jonka mukaan hänet leimataan tietyllä tavalla. Ja sitten kun hän tietää myöskin sen, että se hänen kannanottonsa todennäköisesti ei paljon mitään vaikuta juuri sen tänne, koska suurin osa ihmisistä on tällä tavalla riippuvaisia siitä, että ne voi jatkaa sitä elämäänsä hyvinvoinnissa riippumatta tosiasioista. Niin ihmiset tajuaa, että okei, jos mä nyt vaikka joku haetaan nyt koronapandemiaa, jos sä vastustit vaikka yhteiskuntasulkuja tai sä kritisoit sitä, että kokeellista rokotetta annetaan lapsille, niin sehän johti siihen, että jos sä olit varsinkin niin kuin lääkäri, niin sun ura kehitys saattoi katketa siihen. Mutta siitä ei seurannut oikeastaan mitään, koska ihmiset ei välittänyt siitä, että joku lääkäri kertoi jotain näitä juttuja. Siis toisaalta hänelle tuli helposti se vaikutelma, että hän turhaan uhras oman uransa, että ei ihmiset halua sitä tietoa, mitä hän halusi heille antaa. Toivoisin Tapio Puolimatkaa eurovaaliehdokkaaksi Olli Kotron tapaan. Joo, siis mä olen periaatteessa niin kuin valmis eurovaaliehdokkaaksi, mutta täytyy katsoa siis puolueen tilanne, mä olen itse kristillisdemokraatti, että siellä on tietysti varmaan monia muitakin ja siellä on niin kuin rajoitettu ehdokas määrä. Katsotaan, mitä tapahtuu. Olen ylipäätään miettinyt, mitä ne lapsille opettaa kouluissa ja jo päiväkodeissa ja millainen ihminen pystyy opettamaan sellaista, mikä vahingoittaa lasta ja hänen kasvua ja kehitystä. Siis se on, jos se on aika semmoinen mystinen asia melkein. Että miten se on mahdollista, että erityisesti mulle itselleni, mä oon paljon kiinnittänyt huomiota tähän sukupuoliseksuaalikasvatukseen. Ja kun katsoo koulukirjoja, terveysopin kirjoja näiltä alueilta, niin se opetus on tältä osin suurelta osin vahingollista suoranaisesti. Että miten se on mahdollista, että ne hyvin vahingolliset käsitykset, niin kuin tässä todettiin, että ne on jo siis oppikirjoissa ikään kuin esitetään tietona, vaikka ne on vailla siis tieteellistä pohjaa, esimerkiksi nämä sukupuolikäsitykset, ja sitten jopa siellä markkinoidaan näitä
transhoitoja jotenkin ihmistä eheyttävinä, siis transhoitoja, jotka käytännössä johtaa joko kemialliseen tai kirurgiseen tai molempiin kastraatioon, siis kemialliseen tai kirurgiseen kastraatioon, että nuori, joka tarpeeksi aikaisin aloittaa nämä niin sanotut lääketieteelliset sukupuolenvaihdoshoidot, niin se menettää sekä sukupuolisen toimintakykynsä että lisääntymiskykynsä, ja meillähän on onneksi esimerkiksi tämä tämän ollaan johtava nuorisopsykiatri Riitta Kerttu Kaltiala, joka myös suhtautuu kriittisesti näin tähän lähestymistapaan, jota muuten äskettäin juuri Maailman terveysjärjestö asettu kannattamaan näitä niin sanottuja sukupuolenkorjaushoitoja. Eli se tapahtui just tuossa joulun aikana. Ilmeisesti ei halunnut sille julkisuutta, kun niiden ongelmista on paljon keskusteltu, mutta se just kertoo meille siitä taaskin yksi osoitus siitä, että tämmöinen maailmanjärjestö, maailman terveysjärjestö, että se on korruptoitunut pahasti ja se palvelee aika lailla näiden siis rahapiirien etua, siis niiden yksityisten rahoittajien tavoitteita, jotka antaa suuren osan maailman terveysjärjestön budjetista. Eli aina kun on tämmöinen rahoittaja piiri, joka sitten, jonka varassa on näiden työntekijöiden palkan jatkuminen, niin silloin se korruptiovaara on suuri. Luokkaan tulee huonosti suomea osaavaa maahanmuuttajaa aivan eri kulttuurista. Se on kotouttamista suomalaisten lasten oppimisen kustannuksella. Se on enemmänkin tavallista kuin poikkeus. Joo. Eli siis tuossa maahanmuutossa on tietysti kaksi ulottuvuutta. Et siis ilman muuta, jos me ajatellaan niin kuin vainottuja vähemmistöjä, niitähän meidän tulisi auttaa. Mutta sitten sikäli kun se maahanmuutto on sen rikkaan eliitin pakoa rikkaisiin länsimaihin, siis, tai semmoisen eliitin pakoa siis sieltä, joka pystyy järjestämään itselleen matkan tänne, jolloin siis riittävä varallisuus siihen, niin silloin ne, jotka todella tarvitsevat apua, niin jää vaille sitä apua. Siis ne äidit ja lapset, vammaiset ja niin edelleen, niin että jos meidän maahanmuutto koostuu lähinnä nuorista miehistä, niin se kertoo, että ne ei ole kaikkein tarvitsevimpia avun hakijoita. Eli se asetelma on vääristynyt ja sitä pitäisi pyrkiä korjaamaan. Me ollaan kyllä meidän työporukassa keskusteltu, että myö ei lähdetä kaiken maailman opetushallituksen keksimiin hullutuksiin mukaan, vaan pysytään totuudessa vaikka potkujen uhalla. En suostu valehteluun. Ja nythän siis mun oma kokemus niin kuin yliopistomaailmasta, siis yliopistomaailma on tietysti helpompi maailma, siis koska siis siellä periaatteessa voi esittää niin kuin erilaisia näkemyksiä. Mutta se oma kokemus on sellainen, että sä pystyt kyllä opettamaan totuutta, siis semmoisella tavalla, että sua ei ole helppo niin kuin erottaa. Jos sä teet sen, jos sä opiskelet riittävästi sitä asiaa niin, että sä voit vedota asiantuntijoihin ja esittää ne niin sanotut vaaralliset mielipiteet asiantuntijoiden nimissä, kun sitähän on vaikea kenenkään kieltää esimerkiksi koulussa, että kun sä vois esittää vaikka nyt Riitta Kerttu Kaltialan käsitystä esimerkiksi sukupuolikysymyksestä, kun hän on Suomen johtava nuorisopsykiatri. Se olisi aika erikoinen tilanne, että sua erotettaisiin sen tähden, että sä lainaat tämmöistä asiantuntijaa. Eihän sun, jos sulla on hyvin vaikea tilanne siellä, sulla on aktivistirehtori vaikka koulussa, joka siis oletettavasti voisi uhata sun työpaikkaa, eihän sun tarvitse ottaa kantaa, mitä sä itse ajattelet. Sehän on se vaikuttavin asia siinä. Kun sä löydät ne kriittiset asiantuntijat, jotka antaa oman kokemuksensa, niin kuin laajan kokemuksensa pohjalta sellaisen viestin, että nämä, esimerkiksi nämä sukupuolenkorjaushoidot, nämä medikaaliset sukupuolenkorjaushoidot
Ei ole empiirisen tutkimuksen valossa niin kuin perusteltuja. Semmoinen havainto, että monet ihmiset ovat kahdenkeskisissä keskustelussa kyllä järjen puolella, mutta sitten kun olisi paikka vaikuttaa oikeasti ja pistää itseään likoon, niin sit vaietaan surullista. Ja tämä on hyvin yleinen ilmiö, mutta sekin on, kuitenkin siitäkin kannattaa olla kiitollinen mun mielestä, että ihmiset edes kahdenkeskisissä keskusteluissa kertoo niin kuin niitä järkeviä mielipiteitä. Ja nyt meidän yhteiskunnan kannalta ja Suomen tulevaisuuden kannalta yksi avainkysymys on se, että me lisätään tällaista keskustelua. Eli esimerkiksi missä tahansa mä kuljen itse, satunnainen ihmiskontakti jossakin, jossa mulla on aikaa esimerkiksi jutella hänen kanssaan vaikka 5-10 minuuttia, odotellaan vaikka bussia tai mitä tahansa, niin mä oon huomannut, että jos mä nyt viritän keskustelu jostakin semmoisesta niin kuin tärkeästä asiasta, niin mä saan koko ajan sellaista tietoa. Eli just on monia ihmisillä on paljon niin kuin havaintoja, henkilökohtaisia havaintoja, jotka antaa niin kuin kriittistä näkökulmaa näihin niin vallitsevan propagandan levittämiin niin kuin harhakäsityksiin, illuusioihin. Eli että se vaan, jos se, että mä lisään sitä henkilökohtaisten keskustelujen määrää ja siis niiden laatua koko ajan, sellainen elämäntapa, että se mun ajan käyttö siirtyy pois siitä, että mä istun passiivisessa television ääressä, se siirtyy siihen, että mä hakeudun tilanteisiin, ryhmiin, jossa me käydään niin kuin tämmöistä mielenkiintoista keskustelussa, ihmiset kertoo omista kokemuksista, käsityksistä, niin se olisi mun mielestä se tie muuttaa tämä yhteiskunta. Siis koska sitten me ei enää ohjauduta sen propagandan pohjalta, mitä meille tuotetaan joku tiedotusvälineessä, vaan me ohjaudutaan näiden keskustelujen tuloksena syntyneiden ja kehittyneiden näkemysten parassa vähän kerrassaan, koska sitten kun se keskustelun alue yleisesti laajenee yhteiskunnassa, niin sitten se, jokainen keskustelu myöskin rohkaisee sitten ihmisiä, kun sä huomaat, että tämäkin ihminen, hänenkin kokemuksensa niin kuin tuo tällaista valoa tähän asiaan, vaikka se ei ole yleisesti hyväksytty, niin kun mä kohtaan sitten useita ihmisiä, joilta mä saan niin kuin toisiaan tukevia näkemyksiä, niin mä alan hahmottaa sen asian sillä tavalla, että se vallitseva käsitys onkin yksipuolista propagandaa, että se ei olekaan perustukaan siis itse asiassa kokemukseen, kokemustosiasioihin. Kysymys. Mitä ajattelette, haluaako Pentagon Suomesta uuden Ukrainan? No se on se pelottavin vaihtoehto, jos se olisi niin. Mutta minulle ei ole siis asiantuntemusta arvioida, mitä ne haluaa, mutta joka tapauksessa mä toivon sitä niin kuin sydämestäni, että Suomella olisi nyt ainakin sit sellaiset päättäjät, että riippumatta siitä, mitä Pentagon haluaa, niin ei anna Suomesta tulla uutta Ukrainaa. Eli no tässä tulee nyt sitten se presidentinvaalienkin merkitys, että riippumatta siitä, no mä uskon, että niiden välillä itse on eroja suhteessa tähänkin kysymykseen, ne vaan hyvin peitetty, että ne täytyy löytää sieltä alta, sen retoriikan alta ne erot. Onko presidenttiehdokkaassa ketään, kuka ei olisi kytköksissä World Economic Forumin, maailmantalousfoorumin Halla-Aho ja tietääkö joku, onko heillä sidonnaisuuksia johonkin, mikä voisi olla huolestuttavaa Suomelle? Joo, tuohon mä en osaa ihan vastata. Siis nythän se riippuu siis siitä, että jos vaikka he olisivat tekemisissä maailmantalousfoorumin kanssa, niin pystyykö he suhtautumaan kriittisesti? Eli toisaalta nythän maailmantalousfoorumi on niin vahva tekijä maailmassa, kun sillä on sopimus
YK:n kanssakin Agenda 2030 toteuttamisesta. Eli se on vahva poliittinen vaikuttaja. Niin se, sen kanssahan jokainen presidentti, kuka tahansa valittaisi, niin se joutuisi pelaamaan sen kanssa. Mutta miten se pelaa? Tosiaan, pelaako se niin, että se ajaa siis, voisiko sanoa nyt tällä tavalla, Suomen tavallisen kansalaisen etua, vai niin, että hän petaa itselleen etuja, ikään kuin rakentaa itselleen uraa sitten siellä heidän näiden rahapiirien tukemisessa instituutiossa sitten, kun häntä ei enää valita uudestaan. Eli siis tämä on se suuri kysymys, miten tästä pääsee selville, niin siihen Toni varmaan voi antaa vastauksen, koska mä en osaa vastata. Ei mulla ole siihen nyt sen kummempaa vastausta. No joo, sitten on tämmöinen kysymys, toteutteko Bahmutin verilöilyn Ukrainan natsit vai Venäjän joukot? Niin Bahmutin taistelu. Jos mä oon ihan rehellinen, niin siis mä en pystyisi vastaamaan. Mä en ole tutkinut sitä. Siis miten tuollaisesta asiasta saa tietoa oikein, kun sä saat molemmilta osapuolilta erilaisen kuvauksen. Se on vähän sama tilanne, kun sä juttelet avioeropariskunnan kanssa. Avioeropariskunta kertoo eron syistä. Niin sä et voisi uskoa, että ne on ollut keskenään naimisissa, koska niiden kertomukset on ihan erilaiset. Siis toisin sanoen, tämä on vähän sama tilanne, että mistä sä pääsit selville totuudesta tuossa tilanteessa, niin taaskin ei todellakaan. Kyllä. Että jos ei ole niinku jotakin suoraa semmoista videomateriaalia itse tapahtumasta, niin hankala päästä. Ja vaikka, päästä olisi videoita, niin sit se olisi vaikea tietää, että miten ne on kuvattu, mistä näkökulmasta, niin, kyllä. Paikka, ja entäs sitten vastapuolen vastaava dokumentti? Joo, ja nimenomaan siis onhan videomateriaali, mutta se, eihän se jälkeenpäin kuvattu kerro mitään, mitä sillä oikeasti on tapahtunut. Se pitäisi olla suora sitä tapahtumasta siltä nimenomaan sitä hetkeltä, ja sitten, että meillä pitäisi olla varma tieto, että se on siltä hetkeltä, mutta sekinhan on sitten epävarma. Niin sitten kun ne taistelut jatkuu kuukausia, niin pitäisikö mun katsoa kuukausin ajan? Niin joo, ei. Ja sitten tämä sodassahan on niin kuin tämmöinen sotapropaganda, niin sehän on yksi keino, ja sitten niin. No, tätä pystyisi niin kuin perustelemaan kummastakin näkökulmasta, mutta antaa se nyt olla. Katsotaanpas mitä. Joo. Kysymys. Aijaa, tuo oli kommentti johonkin. Niin tuo huijaamisproblematiikkahan on nyt aika tärkeä. Siis tuossa todettiin, että kysymys on suurista tapahtumista, jossa ihmisiä on huijattu. Koska nythän on tapahtunut sellainen kahtiajako yhteiskunnassa, että meillä on mun käsityksen mukaan kasvava joukko ihmisiä, jotka on menettänyt luottamusta viranomaisiin. Ja se osittain liittyy siihen tiedotukseen, mitä annettiin korona-aikana. Koska siis ensinnäkin se tiedotus muuttuu koko ajan. Ja ei ole tapahtunut sitten sen jälkeen kuitenkaan sellaista, esimerkiksi ei ole Suomessa tehty tämmöistä julkista, kriittistä selontekoa kaikista niistä suurista virheistä, mitä tehtiin sen pandemian aikana. Tuossa ne pyritään vaan, niin kuin, että unohdetaan. Hirveitä suuria virheitä tehtiin, yhteiskuntasulut tuotti
paljon enemmän haittaa kuin hyötyä. Ja me kärsitään niistä haitoista nyt, esimerkiksi meidän talousongelmat johtuu osin siitä, miten rahaa tuulattiin just näiden yhteiskuntasulkujen takia. Ne ei kuitenkaan sitten estänyt viruksen leviämistä merkittävässä määrin sillä tavalla, että sillä olisi merkitystä. Ja sitten ne sulkujen negatiiviset vaikutukset esimerkiksi lasten ja nuorten mielenterveyteen on massiiviset, erityisesti just niiden kohdalla, jotka vähän niin kuin syrjäyty, jotka oli muutenkin jo vähän syrjäytyneitä, joiden tilannetta se pahensi. Ja niin edelleen ja niin edelleen. Siis toisaalta on tehty massiivisia virheitä, mutta niistä ei käydä kovinkaan avointa keskustelua. Ja luullaan, että tällä tavalla sitten säilytetään ihmisten luottamus. Ja se pitääkin osittain paikkansa. Siis että monet ihmiset on säilyttänyt sen luottamuksen, mutta toisaalta sitten ne, jotka on menettänyt luottamuksen, niiden luottamusta ei saada takaisin. Kun tämmöistä kriittistä arviota ei tehdä. Ja erityisesti niin kuin kristinuskon ja seurakuntien kannalta ongelmallista on se, että seurakunnat osin meni mukaan tähän, siis voisiko sanoa huijaukseen, tosin varmaankin ehkä hyvässä uskossa, mutta näin jälkeenpäin kuitenkin voisi ajatella, että heidän velvollisuutenaan olisi kertoa, että okei, me erehdyttiin tässä ja tässä suhteessa, kun me kannatettiin tätä virallista linjaa, joka onkin osoittautunut joltain osin vahingolliseksi. Mutta tällaista mä en oikeastaan nähnyt missään. Eli se kuitenkin kuuluisi tähän kristillinen käsitys, parannus, metanoia, mielenmuutos, niin se edellyttää tämmöistä kriittistä tosiasiapohjaista harkintaa ja sitten sen pohjalta niin kuin totuuden puhumista. Mutta sitä ei ole oikeastaan tapahtunut. Niin. Niin paljon sokeutta on seurakunnissa koronapiikkien suhteen, kasvomaskien suhteen ja Ukrainan ylistämistä. Harmittavaa. Eli se ongelma on lähinnä siinä siis, että jos seurakunta ikään kuin alkaa vaan toistaa jotakin vallitsevaa propagandaa, koska siis tässä vallitsevassa tiedotuksessa, ne jotka kannattaa sitä, ne esitetään niin kuin maltillisina, järkevinä ihmisinä. Ja ne jotka vastustaa sitä vallitsevaa käsitystä, ne esitetään jotenkin hörhöporukkana ja marginaali-ihmisinä ja salaliittoteoreetikkoina ja niin edelleen. Ja sitten jos kristityt ikään kuin saadakseen itselleen hyvän imagon menee mukaan sellaiseen propagandaan, niin silloin se on vastoin tätä Kristuksen linjaa, että kun hän sanoo, että hän on itse totuus. Eli siis, että ilman totuutta niin ei voi olla luottamusta. Se luottamus vaan valitettavasti sitten niin kuin menee. Siis se, että on tehnyt virheen, no se on ihan vaan, siis kaikki me tehdään niin. Suuria virheitä koko ajan. Sehän on semmoinen, että okei, mä uskoin, että näin on asia, koska viranomaiset kertoi mulle, mutta nyt on paljastunut, että he erehtyivät ja minä erehtyin seuraamaan heitä. Ja nyt mä opin tästä sen, että mun täytyy suhtautua kriittisemmin siihen, mitä viranomaiset sanoo. No tällainenhän ikään kuin sitten palauttaisi luottamuksen. Aha. Sitten tämmöisiä ihmisiä voitaisiin luottaa, mutta että, eli tämmöinen asetelmahan tässä syntyy. Mua häiritsee, miten vähän julkisuudessa on kuulunut puheenvuoroja rauhan puolesta. Etenkin presidentin olisi hyvä kaikin tavoin edistää rauhaa. Tämä on musta hyvä kommentti ja tärkeä näkökohta, koska nyt niin kuin ukrainalaisten kannaltahan tilanne on sitten se tällä hetkellä, että ne on tehnyt jo niin massiivisia uhrauksia, että sitten niille tulee koko ajan entistä vaikeammaksi tehdä mitään kompromisseja, koska sitten tuntuu, että kaikki ne uhraukset oli turhia. Ja sitten sen seurauksena tulee vain lisää uhrauksia. Ja nyt sitten
pitäisi olla jon kykyä semmoiseen reaalipolitiikkaan, että elämässä vaan joskus on vaan kaksi huonoa vaihtoehtoa. Sitten valitaan se, joka on vähemmän huono. Joo, okei. Joo, se on, huomasin vaan, että tämä on pätkinyt tämä lähetys pahasti tuota. Jossain vaiheessa ei ole tietty sitä tapaa. Luit sitä Olli Tammilehtoa, niin se pätki, mutta... Okei. Joo, joo. Silloin se pätki, joo. Selvä. Voisiko Toni toistaa äskeisen? No, en tarkkaan tiedä, mihin viitataan. Ai niin siis, tarkoittaako sitä, että sinun pitäisi lukea se uudestaan vai? En tiedä tarkoittaa. Zelenski ei saa tehdä rauhaa, kun USA ja Britannia sen kieltää. No tässä on semmoinen mielenkiintoinen, että ulottuvuus, että silloinhan maaliskuussa 2022 Istanbulissa, kun ne kävi silloin käytiin Venäjän ja Ukrainan välillä Turkin johtamia rauhanneuvotteluita, ja siinä oli nimenomaan se ulottuvuus, että Ukraina olisi pysynyt sillä lailla puolueettomana Natosta, se yksi pointti, ja Ukraina oli niin kuin hyväksymässä sitä sopimusta, mutta sitten seuraavassa kuussa Boris Johnson, sen aikainen Iso-Britannian pääministeri, saapuikin Ukrainaan toteamaan, että me ei hyväksytä tuommoista sopimusta, ja sillä tiellä ollaan edelleen. Niin tässä todetaankin, että raha Ukraina oli tulossa keväällä 2022, mutta USA ja britit estivät sen. Joo. Olli Tammilehto on aika pohtiva älykkö. Joo, mäkin kyllä arvostan Olli Tammilehtoa, vaikka me ollaan siis hänen kanssaan täysin eri mieltä siis monista keskeisistä asioista, siis koska hän on ateisti, mä oon kristitty. Mutta sitten taas jostakin tällaisista asioista, niin hänen kannanottonsa on hyvin, hyvin kriittisiä, perusteltuja, rohkeita, ja se hänen, mä seuraan häntä esimerkiksi Twitterissä sen tähden, että mä opin häneltä. Eihän ketään pakottaa mihinkään voi, mutta en silti näkisi haitallisena, jos puheenvuoroja rauhasta kuulisi enemmän. Päinvastoin olisi hyvä, että maailmalla tiedettäisiin, että me ei olla uhka kellekään. Joo, ja mun mielestä tässä suhteessa niin esimerkiksi tämä Unkarin, tämä Viktor Orban kyllä suhtautuu jotenkin tasapainoisemmin kuin Suomi. Hän on paljon parjattu, mutta mun mielestä hän on kyllä aika tasapainoinen juuri suhtautuminen siinä, että meidän pitäisi estää se, ettei tämä sota laajene. Me pitäisi pyrkiä sen niin kuin nimenomaan pääsemään rauhaan, eikä siihen, että vaan niin kuin se jatkuu ja tuhansia nuoria miehiä kuolee mun käsityksen mukaan viikoittain. Niin meneekö niitä niin paljon? Mun käsitykseni menee mahdollisesti ainakin joidenkin viikkoina, niin että se on valtava inhimillinen tragedia. Ja se kaikkein ikävin asia on sitten se, jos sitä sotaa käydään niin kuin suurvaltapolitiikan välisten niin kuin ristiriitojen ja eturistiriitojen jännitteiden takia. Joo. Kokeellinen rokote upposi kansaan ja NATO upposi kansaan. Median valtaa ei kannata aliarvioida. Joo, mäkin olin, siis mulla itsellä ei ole televisiota, mutta olin tuossa jossain vaiheessa hotellissa ja katoin uutisia siellä sitten televisiosta, niin kyllä mä huomasin, että siis tosiaan ne on rakennettu sillä tavalla, että
siis tunteisiin vaikuttavalla tavalla. Siis televisio on aika semmoinen, sillä on kyky tuottaa ihmisessä tunteita, kokemuksia ja näkemyksiä, joita ihminen ei välttämättä tule niin kuin, ei tule niistä heti tietoiseksi. Siis tuossa sanoin, että hänen, koska se aivojen aktiivisuus ei ole niin vahva silloin, kun sä ikään kuin rentoudut television äärellä. Ja, mutta se tunnereaktio on kuitenkin siellä. Ja sitten kun se toistuu päivästä toiseen, niin en tiedä, onko se oikea Raamatun tulkinta, mutta mä aina mietin sitä kohtaa ilmestyskirjassa, jossa sanotaan, että heille annettiin valta antaa pedon kuvalle henki. Ja että se pedo, siis se, mä oon ajatellut, että voisiko se puhua sitten. Mä en löydä sitä täältä, mutta joka tapauksessa vaan miettinyt sitä, että voisiko se puhua siitä juuri tämmöisestä joukko. Se on saanut vallan antaa pedon kuvalle hengen niin, että kuva jopa kykenee puhumaan ja niin edelleen. Ja se pakottaa kaikki, pienet ja suuret, rikkaat ja köyhät, vapaat ja orjat ottamaan ja niin edelleen. Eli siis että jos me saataisiin aikaan sellainen elämäntapa muutos, niin kuin mä totesin, että ihmiset ei rentoutuisi televisio katsomalla, vaan keskustelemalla toistensa kanssa, niin tämä koko maailman tilanne muuttuisi olennaisesti. Silloin ei olisi mahdollista luoda tuommoista pandemiahysteriaa, mikä luotiin esimerkiksi, tai näitä hysterioita nyt liittyen sotaan esimerkiksi. Ei mikään suurvalta voi pakitella, koska kasvojen menettämisen pelko. Trumpin valinta saattaa olla Putinin ainoa kortti päästä irti sodasta. No, mutta tähän mä lisäisin semmoisen näkökulman sitten vielä, että tämä mediahan on nyt rummuttanut ainakin niin pitkään kuin minä muistan sitä, että kuinka Venäjällä menee huonosti sodassa ja kuinka Ukrainalla menee hyvin. Se on ollut se, mun mielestä se pääsanoma, mitä valtamediat on tuonut lähestään koko niin kuin Ukrainan kriisin ajan esille. Mutta esimerkiksi tuo Salonius Pasternak, mitä se ulkopoliittisen instituution niin kuin johtaja, mitä mä tuossa aikaisemmin siteerasin, niin hän siinä Yle-artikkelissa totesi, että Venäjä on nyt sotilaallisesti vahvempi kuin mitä se oli niin kuin tämän Ukrainan kriisin alussa silloin vuonna 2022. Ja sitten taas toiset uutiset sanoo, että Ukrainalla ei ole mitään keinoja vallata takaisin niitä alueita nytten. Eli se tilanne ei ole edes semmoinen, mitä valtamedia on niin kuin rummuttanut, vaan näyttää, että se on jopa niin kuin päinvastainen siihen nähden. Ainakin jossakin suhteessa voi olla, niin kuin, että Venäjä ei todellakaan ole niin heikko. Ja jos Venäjä ei ole niin heikko, mitä on annettu aikaisemmin ymmärtää, niin Miksi niiden pitäisi yrittää päästä irti nyt? Mä en näe, että Venäjä on häviämässä, ja mä en edes niin kuin oikeastaan hankala käsittää, mitä se voisi edes tarkoittaa, että Venäjä häviäisi tuon sodan. Miten tuommoinen suurvalta voisi hävitä tuommoisen sodan? Sari Essayah on ainoa ehdokas, joka jotenkin haluaa suojata maatamme. Kyllä mullakin on siis luottamus Sari Essayahan, siis, että hän ihan oikeasti haluaa. Ja nyt kun hän on ministerinä puolustaa esimerkiksi Suomen maataloutta, kyllä hän tekee kaikkensa sen pelastamiseksi, mikä on meille kaikille hyvin tärkeää. Tärkeää siis sen omavaraisuuden ja
ruokaturvan kannalta, siis mikä on, olisi hirveän huono tilanne, että meillä ei olisi sitä ja meitä voitaisiin kiristää ruoan sen tähden, että meillä ei ole ruokatuotantoa maassa esimerkiksi. Et kyllä ei missään tapauksessa siis sarjassa ja siis on, mä sanotaan nyt uudestaan, otan lause, että sarjassa ja on siis todella hyvä vaihtoehto tässä presidenttikilpailussa. Niin kuin esimerkiksi niin kuin arvotarkastelu, sehän on varmasti ihan ehkä paras. Mutta sitten tietysti mä en osaa niin hyvin arvioida sitten, enkä niin hyvin perehtynyt siis kaikilta osin hänen niin kuin ulkopoliittisiin näkemyksiinsä, enkä tiedä tarkalleen sitten, en osaa edes ennustaa, miten hän tarkalleen toimisi, mutta mä luulisin kuitenkin, että hän on kohtuullisen maltillinen niin kuin ihminen, ja joka siis ei suoranaisesti pelaa globaalin elitin pussiin, eikä luo siis itselle uraa sinne. Siis tämä on joka tapauksessa mun vakaumus. Joo, mulla itsellä on henkilökohtainen näkemys on Essayista on hieman erilainen. Siis mäkin uskon just tuolla, että hän ei ole tarkoituksellisesti luomassa mitään niin kuin uraa mihinkään globalistien tuommoisiin juttuihin, mutta sitten taas mä näen, että hän on todella niin kuin, hän arvostaa uutislähteenä suuresti näitä CNN ja tämmöisiä niin kuin vasemmistoliberaaleja lähteitä, ja sitten se hänen suhtautumisensa tuohon Venäjään, niin se on niin kumminkin siis semmoinen siinä mielessä kielteinen, että hän ei myöskään ole valmis neuvottelemaan tai pitämään semmoista normaalia yhteyttä Venäjään ennen kuin tämä tilanne muuttuu Venäjän johtoon. Ja siksi mä tässä valossa mä niin kuin en, mun mielestä se on huono, että silloin olisi kristitty, jolla on tuommoinen näkemys, niin Suomen johdossa. Mieluummin mä melkein näkisin ei-kristityn silloin siinä. Että jos se johtaja ajaa Suomea todellakin niin huonoihin väleihin meidän naapurissa olevaa suurvallan kanssa, niin tehköön sitten se mieluummin joku ei-kristitty. Mutta itse mä en aio äänestää ketään. Se on mun henkilökohtainen näkemys tuosta asiasta. Mitä tapahtuu, kun ukrainalaisille selviää USA:n osuus Ukrainan sodassa ja se, että rauha oli jo tulossa keväällä 2022, silloin tuskin Venäjä on ainoa, jota Ukrainassa vihataan sodan takia? Niin kuin mä en ole koskaan käynyt Ukrainassa, enkä ole siis silleen kielitaitokaan ei riitä sit siihen, että pystyisin keskustelemaan. Niitä ukrainalaisia on paljon, siis Jyväskylässä, missä mä asun. Ja heitään tapaa esimerkiksi AKP-ruoka-avun piirissä ja niin edelleen, mutta kun kielitaito ei salli sitä, pitäisi pystyä keskustelemaan heidän kanssa, että pystyisi muodostamaan käsityksen. Siis se olisi avain oikeastaan, mutta kyllä se tietysti on näin, että nyt tämä politiikka on ollut valtavan tuhosaa. Eihän sitä voi kieltää, ja siis ne menetykset on ollut niin massiivisia, että vaikea sanoa, mitä siitä sitten seuraa. Kysymys, jos Toni ja Tapio saisi päättää, kuka olisi Suomen presidentti vuonna 2024 ja miksi? No Toni voi kertoa. Sulla on joku varmaan. No mun mielestä Tapio olisi hyvä vaihtoehto presidentiksi. Ja perusteluthan on tullut tässä striimissä esille, perustelut sille, että Toni oli ehkä pikkusen se. Huono veto tähän tilanteeseen, mutta ei, kyllä, mä luulen, että se olisi hyvä veto. Hetkinen, siis Suomen presidentiksi, kuka olisi hyvä, niin joo, se on kyllä vaikea kysymys siis silleen, että
että pitäisi tuntea noita ihmisiä enemmän niin kuin henkilökohtaisesti, että voisi tajuta jotenkin, että mitä ne oikeasti, mikä niillä oikeasti on tärkeää. Että kuka on valmis myymään mitäkin mistä hinnasta ja kuka ei ole valmis myymään jotakin, siis Suomen, Suomen hyvinvointia mistään hinnasta, siis jos tietäisi sen. Mutta sitten siihen vaaditaan myöskin viisautta, siis tietynlaista viisautta. Siis toisin sanoen, että sehän politiikkahan ei ole sellaista peliä, että sulla on ikään kuin mustavalkoinen maailma ja sitten sä et ole valmis koskaan tekemään kompromisseja ja sulla on vain korkeat ideaalit ja sitten sä tavoittelet niitä jotenkin fanaattisesti. Sehän ei ihan toimi sitten tämmöisessä ulkopoliittisessa maailmassa, koska nämä kansojen väliset suhteethan on aina tällaisia, että jos sä alat katsomaan nyt sitten vaikka tälle, että siis Venäjä on tehnyt meille niin paljon vääryyttä, että kyllä meidän täytyy pitää kiinni oikeuksistamme ja jos ne vaatii meiltä jotakin, niin sitten ei tuumaakaan periksi. Tämmöisellä asenteellahan ei pidä mun mielestä tehdä politiikkaa, vaan politiikkaa pitää tehdä silleen, että niin kuin Raamatussa sanotaan, että jos joku siis sotajoukko tulee sua vastaan ja sä näet, että se on ylivoimainen, niin kyllähän sun kannattaa alkaa neuvottelemaan. Sä tiedät, että sä tulet joka tapauksessa häviämään. Niin sun kannattaa nyt neuvotella, että voidaan minimoida ne menetykset. Että eihän se voi olla silleen, että ei, me ei anneta yhtään periksi, että tehän toimitte ihan väärin. Ei se semmoisella moralisoinnilla se ei toimi. Siis toisaalta siinä pitäisi olla sekä semmoista viisautta. Mä oon kyllä aina arvostanut esimerkiksi Kekkosta paljon, mutta mä en tiedä, onko meidän samanlaista ihmistä tänä päivänä täällä. Kekkonenhan pelasi hyvin niin kuin Suomen suhteet Neuvostoliittoon vaikeassa tilanteessa. Koko ajan onnistui siis pelaamaan niin, että siis me säilyttiin itsenäisenä valtiona, että meillä oli menetyksiä, tapahtui siis, siis mehän ollaan menetetty alueita aikoinaan Neuvostoliitolle esimerkiksi ja niin edelleen, mutta se on sitä vaan realismia, siis, että suurvallat nyt ottaa, minkä ne saa. Ja meidän täytyy vain hyväksyä se, että kuinka monta ihmistä, nuorta miestä me ollaan valmiita tapattamaan, että me saadaan pitää kiinni jostain maa-alueesta. Siis, että siinä on se niin kuin joku suhteellisuuden tajuhan siitä koko ajan täytyy säilyttää ja joku semmoinen realismi, että mutta että kuka olisi hyvä, todella niin kuin hankala kysymys, kun meillä ei, en mä tiedä, onko meillä näkyvissä semmoista vastaavalaista, niin kuin siis yhtä aikaa siis aika vahva ihminen, mutta samalla sitten niin kuin sillä tavalla niin kuin valmis semmoisiin realistiseen kompromisseihin, niin tämmöinen taituri. Toisaalta siis sen pitäisi olla myöskin niin kuin moraalisesti luotettava, mutta että en osaa kyllä tuohon vastata, tai en osaa vastata ainakaan hyvin. Toni ja Tapio, onko sinullekin tuttua keskustelussa, että kun haluaisit keskustella rauhallisesti faktoilla, vastakkainen osapuoli tulistuu? No siis mulla on sellainen kokemus, että joku saattaa soittaa mulle hyvin vihasena, vaikka siitä, että siis silloin joskus tämmöinen muisto, että joku soitti hyvin vihaisena siitä, kun mä puolustin perinteistä avioliittonäkemystä. Ja hän oli, ja siis sitten mä kuuntelen häntä, miksi hän on mulle vihainen, ja yritän ymmärtää, mitä hän ajaa takaa. Siis se idea on lähinnä se, että sun pitäisi keskittyä kuuntelemaan. Miksi hän on sitä mieltä, että mä oon väärässä?
Ja hänen niin kuin logiikansa oli silloin se, että minähän nyt sanoin jotakin niin kuin kielteistä niistä, siis homoseksuaalisesta suuntautuneista ihmisistä, kun mä puolustan niin kuin lapsen oikeutta isään ja äitiin. Ja niin mä selitin hänelle siis tällaisen yksinkertaisen tosiasian, että se, miksi mä puolustan, siis se, kuka tarvitsee tätä perinteistä avioliittoa, näkemystä ja avioliittoinstituutiota, on nimenomaan heteroseksuaalit ihmiset. Siis tuossa noin heteroseksuaalien ongelmahan on sitten se, siis ihmiset, jotka elää, siis nainen ja miehen elää avioliitossa, niin avioliittohan on sellainen instituutio, että se ei koskaan on niin kuin ihan silleen automaattisen helppo. Eli siis siinä on mies ja nainen ja niillä on erilainen näkemys asioista, siis ihan jo sukupuolieron takia ja muistakin syistä. Ja se ei niin kuin toimi siis sillä tavalla, ja sitten kun syntyy lapsia ja sitten kun lapsilla on sairauksia ja vaikeuksia, niin siihen tulee monenlaisia paineita. Ja mä sanoin, että siis heteroseksuaalit ihmiset tarvitsee siis avioliittoinstituutiota, että ne ymmärtäisi pitää sen koossa silloinkin, kun tulee näitä ristiriitoja. Hän esitti sitten sen vasta-argumentit, että kun hän on niinku oikeudessa havainnut, että siellähän ne heteroseksuaaliset ihmiset syyttää toisia, kun avioerotilanteessa ne syyttää toisiaan kauheilla syytöksillä. Mä sanoin, että no nyt sä osuit ihan niinku asian ytimeen. Että jos ne ymmärtäisi sen, että se lapsi tarvitsee sekä isää ja äitiä, niin ne ei syyttäisi sitä lapsen äitiä tai isää niin kuin mistään, koska ne haluaisivat, että se hänen lapsensa säilyttäisi myönteisen asenteen siihen isään tai äitiin, riippumatta siitä, että me erotaan nyt. Niin sitten hän sanoi, että aijaa, että se on heteroseksuaalien takia. Niin yhtäkkiä me oltiinkin samaa mieltä. Toisaalta siinä on äärimmäisen tärkeää siis se vaan, että sä kuuntelet niin kauan, että sä ihan saat sen ydinjutun, mihin hänen logiikansa perustuu. Ja sitten sä löydät, että juuri tällä perusteella, millä sä mua syytät, niin se on juuri se peruste, mikä oikeuttaa tämän näkemyksen. Juuri se, nämä valtavat ristiriidat esimerkiksi avioerotilanteissa tai yleensäkin avioliitoissa, niin niiden takia juuri me tarvitaan sellaista instituutiota kuin ydinperheinstituutio ja naisen ja miehen avioliitto. Meidän pelastuksemme on ainoastaan luottaminen Jeesukseen, Kristukseen ja hänen lunastustyöhönsä. Kristukseen luottajalla ei ole mitään pelättävää. Tuo on hyvin tärkeä näkökohta. Eli nimenomaan siis, jos me katsotaan Kristuksen vaikutusta yhteiskuntaan, eli se on aina, siis se vaikutus on sellainen, että koska Kristuksen edessä mä tiedostan, että mä itse olen syntinen ja että mä syntisenä saan anteeksiantamuksen, niin tällä on hyvin niin kuin tasapainottava, tämä on nyt yksi näkökulma siihen asiaan, miksi sillä on hyvin tasapainottava näkemys niin kuin, siis esimerkiksi yhteiskunta ja politiikkaan, koska silloin kun mä löydän niin kuin vastapuolessa jonkun virheen tai toisessa kansakunnassa jonkun virheen, niin sitten se kertoo, siis mä en hyppää sellaiseen demonisoivaan lähestymistä, vaan kun mä ymmärrän, että hei, että kyllähän meiltä löytyy ihan vastaavia virheitä. Eli että siis kaikilla on suuria puutteita, suuria vääryyksiä tehdään kaikkien kansakuntien parissa. Niin silloin syntyy semmoinen niin kuin vähän tasapainoisempi ja maltillisempi ja järkevämpi keskustelukulttuuri, jossa mä oon valmis kuuntelemaan sitten niitä, jotka on mun kanssa eri mieltä, jotka mun mielestä tekee jotain väärää ehkä mulle tai mun kansakunnalle. Voiko olla, että sodan uhan lietsominen ja USAn apuun kutsuminen viekin Suomen sotaan? No, se on se yksi kielteinen ongelma juuri tällaisessa sodan uhan lietsomisessa, että sitä ei pitäisi tehdä. Koska sitten kun molemmat alkaa sitä lietsomaan, että tuo valmistelee sotaa, vastapuoli valmistelee sotaa, no meidänkin pitää valmistella sotaa. Tällä tavallahan sodat syntyy juuri, että molemmat haluaa niin kuin iskeä sitten ensin.
ja ei ottakos, että saavuttaa sen edun, sen yllätysedun ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli siis, että siksi se tämmöinen nyt tämä sotaretoriikka, mitä meillä on paljon medioissa, niin se ei ole vastuullista, se ei ole asiallista, sitä ei pitäisi, niin kuin, se ei ole kovin järkevää. Siis mä en ymmärrä, kenen etua se palvelee. Huolestuttaa, että meillä on muun muassa SETA, Väestöliitto, Naisunioni ja Naisunioni ajava translakia alaikäisille. Onneksi meillä on sukupuoliahdistusta hoitanut ja tutkinut R.L. Kaltialan asiantuntemus vastineeksi. Niin siis, nythän on huomattava, että Kaltialan asiantuntemus on ihan eri luokassa kuin näiden SETAn, Väestöliitto ja Naisunionin asiantuntemus yhteensä, koska Kaltiala on hoitanut ehkä noin 500 nuorta, jotka on tullut näihin sukupuoliklinikoille. Ja hän on tehnyt kansainvälisesti tunnustettua tutkimusta tältä alalta. Että nythän näillä muilla järjestöillä ei ole vastaavaa asiantuntemusta. Ja mä luulen, siis tämä on mun mielestä huolestuttavaa, tämä tilanne, että nämä järjestöt on niin siis riippuvaisia myöskin niin kuin rahoituksesta, että ne usein toimii sen vallitsevan käsityksen mukaan. Mutta mä luulen jotenkin, että tämä tieto näistä ongelmista, niin se koko ajan kasvaa. Ja sitten kun se yhä useampi ihminen omassa kokemuksessaan, esimerkiksi omien lastensa tai tuttujen lasten kautta, niin kuin näkee ne ongelmat, mitä näistä seuraa, ja ne, sen kärsimyksen, mitä tuotetaan näille nuorille, kun niiden, siis saattaa nyt nuorta 19-20-vuotiaasta, joka on ohjattu, tai vähän yli 20-vuotiaasta, joka on ohjattu sitten, no nykyään Suomessa. Sitä ei niin paljon esiinny, mutta jossain väärin kuitenkin on niitä, jotka sitten päätyy näihin kemialliseen ja kirurgiseen sukupuolen korjaukseen, joka sitten johtaa siihen, että hän menettää käytännössä usein jopa siis seksuaalisen toimintakykynsä, joutuu ihan marginaaliin parisuuden markkinoilla, jos käytetään tämmöistä sanaa, kenen kanssa muodostaa parisuhteen, hän ei voi enää saada ehkä omia lapsia. Että hänet viedään yhtäkkiä herää siihen vähän yli 20-vuotiaana. Että hänen elämänsä vaihtoehdot on supistettu ja hänelle on luotu pysyvä terveysongelma, johon hän tarvitsee jatkuvaa lääketieteellistä hoitoa. Siis tämähän on lääkeyhtiöiden niin kuin ihanne tilanne. Et ikään kuin lääketieteellisen hoidon nimissä tehdään ihmisestä niin kuin jatkuvaa lääketieteellistä hoitoa tarvitseva potilas, joka koko ajan tarvii näitä lääkeyhtiöiden tuotteita ja palveluksia. Eli siis se on hyvin järkyttävä taaskin yhteiskuntakoe lapsilla. Kysymys, kuinka ihmiset saataisiin ajattelemaan itse sen sijaan, että sokeasti luottavat mediaan? No siihen ei ole mitään kovin helppoa tietä, siis toisin sanoen käytännössä voi olla melkein hyödytöntä, siis mä en yleensä koskaan ala väittelemään tuommoisen ihmisen kanssa, joka hyvin vahvasti uskoo johonkin tuommoiseen näkemykseen. Lähinnä mä kyselen häneltä, ikään kuin kyselemällä yritän päästä selville siitä hänen niin kuin ajatusprosessistaan, että mikä on saanut hänet muodostamaan niin vahvoja näkemyksiä. Ja mä uskon, että se on itse asiassa hänelle itselleenkin kaikkein tärkeintä, että hän huomaa, että millä tavalla hän oikeasti on päätynyt siihen vahvaan näkemykseensä, että mistä hän sen oikeastaan on saanut, kuinka paljon hän on itse tutkinut, mitä tosiasioita hän pystyy esittämään sen tueksi, vai onko se vasta, että hän on sisäistänyt sen ajattelematta. Siis en mä nyt rupea sitä heittämään hänen silmilleen tämmöistä lausetta,
Mutta jos mä kyselen häneltä ja hän itse pohtii sitä, niin hän saattaa itse herätä. Mutta se on siis käytännössä hyvin harvinaista ja hyvin vaikeaa muuttaa. Ihmisten on hyvin vaikeaa myöntää, että he on tehnyt jonkun suuren virheen. Ja jos ihmiselle siis on iskostettu sen mieleen joku vakaumus, ja se on sisäistynyt, niin tosiasiat ei pysty kumoamaan sitä. Paitsi ehkä jos, mutta ei välttämättä silloinkaan, jos ne tosiasiat on sellaisia, että hän joutuu kärsimään hirveästi. Silloinkaan ei välttämättä, koska saattaa olla, että hän selittää sen nyt sitten niin, että jos hän ei olisi toiminut sen valitseman käsityksen mukaan, niin sitten tilanne olisi vielä pahempi, koska sehän on se propaganda koko ajan, että aina mitä tahansa pahaa sulle tapahtuu, niin muista, jos sä olisit toiminut toisin, niin sulle olisi tapahtunut jotakin vielä pahempaa. No, silloin, jos tämmöinen vakaumus syntyy, niin mikään tosiasia ikään kuin voi kumota sitä, mutta käytännössä kyllä on olemassa semmoinen osa ihmisistä sellaisia siinä rajoilla, että niin heihin voi vaikuttaa. Ja sitten kuka tahansa voi ajan kuluessa elämänkokemusten kautta jotenkin herätä, mutta että siihen ei suoranaisesti voi kovin vahvasti ikään kuin, sitä ei voi saada aikaan. Mutta se ei poista sitä, että meillä on velvollisuus ikään kuin mahdollisuuksiemme mukaan antaa siis jotenkin julkisuuteen sitä infoa. Siis sen pohjalta, kun me itse ymmärretään se asia, että syntyy vähän moniäänisyyttä yhteiskuntaa ja sitten saattaa sitten vaikuttaa jotakin joihinkin ihmisiin. Joo. Jos olen ymmärtänyt Raamatun oikein, niin Yhdysvallat ja Länsi-Eurooppa tulevat tuhoutumaan lähes täydellisesti. Tuo on yksi teoria, minkä mäkin olen kuullut, että ikään kuin ei näy siis niissä profetioissa. Mutta mä en osaa tuohon, mä olen itse miettinyt sitä kyllä monta vuotta, että onko se noin. Että joku mun arvostama Raamatun opettaja kerran sanoi, että hän miettii, kun Yhdysvallat ei hänen mielestään näy Raamatun profetioissa, että tuhoutuuko se sitten vaikka jossakin ydiniskussa. Siis tämä oli hänen vähän hänen spekulaatiossa. Tämä oli semmoinen ihminen, joka siis kaiken kaikkiaan kuitenkin oli teologian tohtori. Ja eli siis se oli hänen pohdintaansa. Siis tuommoista pohdintaa on, mutta mä en itse ole vielä siis päässyt siihen, niin kuin päässyt niin pitkälle omassa ajattelussa, että mä osaisin niin kuin päätellä, että jos joku valtio ei näy Raamatun profetiossa, niin tarkoittaako se sitä, että se on tuhoutunut, vai tarkoittaako se vain sitä, että se ei vaikuta siihen, mitä siinä kuvataan. Eli nyt tässä tapauksessahan se usein liitetään näihin tapahtumiin, jotka liittyy Israeliin, ja sitten vaikka esimerkiksi näiden pohjoisvaltioiden hyökkäykseen Israeliin ja niin edelleen, ja Gogin sota ja niin edelleen, ja tämän tyyppisiä asioihin. Mä en saa siis tuohon vastata, että onko näin vai ei ole. Uskotteko juutalaiseen vallankumoukseen ja maailman valtaamiseen? No, siis nythän juutalaiset on siis ollut niin kuin maailman historian läpi hyvin vainottu kansa. Ja tietysti sitten vainottu kansa pyrkii puolustautumaan sillä tavalla, että se luo ikään kuin verkostoja. Että se verkostoituu, koska se tajuaa, että sitten kun antisemitistinen hetki tulee, niin silloin hän saa niin kuin varmimmin tukea toisilta juutalaisilta, vaikka esikäteistö on täysin varma, mutta kuitenkin periaatteessa. Niin siinä mielessä tietysti niin heillä on täysi oikeus luoda näitä verkostoja, ja heillä on täysi oikeus puolustautua, ja heillä on täysi oikeus omaan valtioon. Ja heillä on täysi oikeus pyrkiä siihen, että heidän elämässä siellä on turvallista. Että ei voi odottaa, että israelaiset elää siinä tilanteessa, että milloin tahansa sinne voi pudota yhtäkkiä kymmeniä satoja raketteja, jotka räjähtelee ja tapaa ja lapsia ja niin edelleen ja niin edelleen. Siis että
toisin sanoen, niin kuin mekin suomalaiset, jossain mielessä niin kuin, meillä on niin kuin joku yhteinen pyrkimys ja jollakin tavalla koetaan, että me kuulutaan yhteen. Niin sama oikeushan täytyy tietysti olla juutalaisillakin. Ja se on ymmärrettävä, että he pyrkii vaikuttamaan maailmaan juuri siksi, että osittain turvaa sitä omaa elämänsä, koska heidän tietoisuutta hallitsee hyvin paljon se vainon historia. Se on ulottunut niin moniin juutalaisiin perheisiin ja sukuihin. Siis. No mä vastaan semmoisesta näkökulmasta tähän, että siinä mielessä mä uskon juutalaisen vallankumouksena maailman valtaamiseen, että koska sitten kun Jeesus tulee ja perustaa 1000-vuotisen rauhavaltakunnan, jota Israelin seurakunta hallitsee yhdessä Jeesuksen kanssa, Jeesus, joka on Israelin kuningas, niin siinä mielessä se tapahtuu sitten kun Jeesus tuli ja Jeesus sen tekee sen vallankumouksen ja asettaa hänen järjestyksensä sitten. Siihen mä uskon, mutta en usko siis ainakaan, että en tiedä tavoitteleeko siis juutalaiset, niin kuin, jotka ei usko Jeesukseen, niin sitten edes mitään tuommoista maailman valtaamista, mutta vaikka tavoittelisikin, niin en mä näe, että he ainakaan onnistuisi siinä. Kiinan mallin totaalikontrollia aetaan siksi, kun sielun vihollinen ei ole kaikkien voipa, kuten Jeesus on. Niin Kiinassa on nyt sitten, se on niin kuin mielenkiintoinen tilanne, että Kiina syyllistyy valtaviin ihmisoikeusrikkomuksiin, mutta tuskin mikään valtio protestoisi sitä vastaan, siis, koska kaikki on taloudellisesti riippuvaisia Kiinasta. Sekin on mielenkiintoinen tosiaan. Kysymys Tapiolle. Mitä Tapio ajattelet aiheesta tappaminen sodassa? No, et varmaankin on olemassa tämmöinen käsite kuin oikeutettu sota. Toisin sanoen, että sehän on vähän sama tilanne kuin että jos joku vaikka kadulla hyökkää sun lapses kimppuun puukon kanssa, niin sä käytät väkivaltaa sen lapsen pelastamiseksi, vaikka se väkivalta sitten, sitähän ei pysty sitten, vaikka sä pyrkisit, mitä mä sanoisin, minimoimaan sen, mikä on välttämätöntä, että sä pelastaisit lapsessa, niin sitä ei voi lopulta tietää, onko seurauksena sitten mikä, koska vaikka. Mut sodassa siis, puhutaan nyt näistä oikeutetuista sodista, niin mä en ole siis pasifisti. Siinä mielessä, että mä ajattelisin, että sota olisi aina väärin, mutta mä oon kyllä sitä mieltä, että sota pitäisi pyrkiä välttämään kaiken käytettävissä olevin keinoin, siis koska se sota on niin tuhoava. Siis jos mä ajattelen nyt vaikka just näitä järkyttäviä sotia, mitkä on ollut, mä otin nämä kaksi esimerkkiä, siis se Irakin sota ja sitten tämä Ukrainan sota, niin kyllä siis jotenkin tuntuu, että mitä hyvää niistä on seurannut. Siis todella, ne on niin järkyttäviä.
Toisaalta en suoranaisesti sano, että se on väärin tappaa sodassa, mutta että sota pitäisi pyrkiä välttämään kaiken tavoin. Joo. No, mulla on vähän erilainen näkemys. Mä näen, että se on väärin tappaa, mutta sitten se, sen perusteleminen Raamatulla, niin tietenkin ottaa sitten jonkun aikaa. Mutta se on mun mielipide, että siinä... Ja sitten se, että siihen mä haluan sanoa, että mä en myöskään kumminkaan näe semmoista tilannetta, että jos mulla on semmoinen näkemys, että tappaminen on kaikissa tilanteissa väärin, että mä sitten jättäisin semmoisessa tilanteessa, että joku tekisi väkivaltaa kadulla lähimmäiselle, niin hätään sen lähimmäisen, niin mä en myöskään, mutta mä näen, että siinä kristittyä auttaa siinä tilanteessa turvautuminen Jeesuksen nimeen ja siinä Jeesuksen nimeen voimassa vastustaa sitten sitä pahaa, niin mä näen, että siinä on silloin suurempi voima kuin missään maallisessa aseessa lopettaa se tilanne. Mutta se on mun uskon asia. Ja tietenkin sitten se näkökulma pitää ottaa huomioon, että onhan Jumala siis säätänyt maallisen esivaltajärjestyksen, jolla on tietynlainen siis oikeus toimia sillä lailla, niin kuin mutta sitten Jumala haluaa, että kaikki ihmiset tulisi parannukseen ja uskoisi Herran Jeesukseen, ja silloin niiden pitäisi luopua näistä maallisista aseista ja pistää miekka niin sanotusti tuppeen, mutta se on mun näkemys tuosta. Nyt on kyllä ollut paljon kysymyksiä, että... Ja katsojiakin on ollut pidemmän aikaa jo yli 400, että harvinaisen katsottu lähetys menossa, että edelleenkin on melkein 450 katsojaa. Että katsotaan, jos vielä näitä kysymyksiä jonkun aikaa tässä. Tapio, tiedätkö, mikä on kristillistä kirjallisuutta julkaisevien tahojen keskuudessa yleinen ymmärrys maailmantilasta? Aika moni tuntuu uskovan esim. Että Putinin syrjäytys olisi ratkaisu. Tuo on mulle kyllä vaikka uusi ajatus, siis sillä tavalla, että mä en oikeastaan kyllä mä tuohon näkemykseen siis törmään jossain iltalehtien otsikoissa, mutta mä oon laskenut sen ihan semmoiseen niin kuin osaksi tätä läntistä sotapropagandaa, mutta mä en ole ollenkaan ymmärtänyt, että esimerkiksi silloin, tämän tyyppisellä näkemyksellä olisi tukea kristillisten kustantajien parissa. En siis ole tietoinen siitä, mutta siis onhan se mahdollista, että nythän, jos me ajatellaan Putinia nyt vaikka niin kuin Syyrian tilanteen kannalta. Syyriassahan länsimaat tuki jihadisteja, itse asiassa niin sanottuja maltillisia jihadisteja, ei suoranaisesti ISISiä, mutta niitä muita jihadisteja, jotka taas tappoi kristittyjä. Siis Putin taas tuki Assadia, eli siis Syyrian presidenttiä, joka edusti Syyrian siialaista vähemmistöä, joka taas niin kuin puolusti kristittyjä, siis vaan tietysti varmaan siis valtapoliittisista syistä, että koska se on, siialaiset on vähemmistö Syyriassa, niillä on valta, mutta ne on vähemmistö. Ne kristityt oli tavallaan semmoinen ryhmä, joka ei uhannut sitä sielaisten asemaa. Niin tästä, siinä tilanteessa Putin siis kylläkin vaikutti niin, että ne jihadistit ei päässyt täysin tuhoamaan kristittyjä Syyriassa. Eli länsimaat taas tuki niitä tahoja. Nämä asetelmat on niinku sillä tavalla monimutkaisia, että et ehkä niin kuin mä en Iltalehden otsikoiden pohjalta muodosta käsitystä. Näistä mä seurasin aika pitkään sitä Syyrian sotaa aika silleen, niin kuin jostain syystä. Mä en tiedä, miksi mä aloin sitä seurata. Siis mua kiinnosti lähinnä. Nyt meni tuo. Selviäksi kurdit. Yhätki pahemman kerran. Pätki vai? Okei. Okay. Joo.
Mutta nyt on palautunut. Okei. No, tässä oli tämmöinen, että Tapio, aatehistorian tuntijana, osaisitko lyhyesti tiivistää, miten tässä striimissä kuvailemaan se keskustelukulttuuriin on päädytty? Missä kaikissa asioissa on menty vikaan? No nythän... Siis millä tavalla, jos mä ajattelen, miten, millä tavalla kristinusko nyt on edistänyt sitä, tämän tyyppistä avointa keskustelukulttuuria, niin nyt riippuu kuvailemaani keskustelukulttuuria, niin kumpaa sä tarkoitat, sitä, mitä mä kannatan vai sitä mä vastustan. Mutta se, mitä mä kannatan, siis se niin sanottu moniaininen dialogi, niin siihen päädytään niin kuin kahdella tavalla. Kahden niin kuin kristillisen perusopin pohjalta, siis että ensinnäkin siltä kannalta, että jokainen ihminen on syntinen ja erehtyväinen, joten jokainen tarvitsee kritiikkiä juuri niiltä, jotka hänen kanssaan täysin eri mieltä. Ja sitten ja sen tähden niin kuin valtaa ei voi siis keskittää, tiedotusta ei voi keskittää yksinkäsiin, vaan siis pitäisi olla koko ajan tätä erilaisia näkemyksiä. Sitten tulee osittain niin kuin ihmisen rajallisuudesta myöskin. Mutta että niin kuin jos ajatellaan niin kuin tieteellistä vallankumousta 1500-luvulla, niin siellä oli hyvin tärkeää kristillinen syntilankemusoppi. Ja sitten siihen liittyen tietysti usko ihmisjärkeen, joka tulee siitä, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, että Jumala ei halua pettää ihmistä ja ihmisen aistit on luotettavia. Eli nämä kaksi tekijää, siis tämä luomisidea, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, joka korostaa sitä ihmisen tiedollisten kykyjen luotettavuutta. Sitten toisaalta syntilankemusoppi, joka korostaa ihmisen turmelusta, että vaikka ihmisellä on periaatteessa niin kuin älylliset valmiudet saada tietoa maailmasta, niin sitten korruptio voi saada aikaan sen, että esimerkiksi jos mä teen saan tupakkateollisuudelta rahoitusta, kun mä teen tutkimusta tupakan hyödyllisyydestä tai vahingollisuudesta, niin mä tiedän, että jos mä jollakin keinolla saan aikaan sellaisen kuvan, että tupakkahan on oikeasti hyvä asia tai ainakaan paha asia, siis se valmistaa mun jatkorahoituksen tutkimukselle ja mä haluan säilyttää sen, saada sen jatkorahoituksen. Eli siis mä käytän älykkyyteni siis korruptoituneesti. Eli, mutta joka tapauksessa siis tämä myönteinen keskustelukulttuuri, sillä on se tasapainottava vaikutus siinä ihmisen erehtyväisyydessä ja samalla sitten se ihmisen kyvyssä niin saada tietoa. Mutta sitten se negatiivinen keskustelukulttuuri, jossa sitten, mikä olisi se kulttuuri, jossa niin ei keskustella, niin se taas tulee esimerkiksi sitä nykyinen asetelma, niin se tulee näistä jo ihan demokratian teorioista, siis siellähän on olemassa tämä, voisiko sanoa kristillisperäinen demokratian teoria, joka korostaa niin kuin juuri näitä asioita, mitä korostaa näitä kahta asiaa, syntilankemusta ja luomisessa annettuja älyllisiä kykyjä, mutta sitten on toisaalta tämmöiset vähän niin kuin elitistiset demokratian teoreetikot, niin kuin esimerkiksi Joseph Schumpeter, joka oli sitä mieltä, että sen eliitin pitää niin kuin käytännössä pitää vaan ne massat jotenkin tyytyväisinä, että ne ei pysty niin kuin älyllisesti niin kuin ottamaan kantaa todella niin kuin mielekkäästi poliittisiin kysymyksiin. Että pitää vaan pelata sitä poliittista peliä niin, että ihmiset luulee, että niillä on vaikutusta, mutta sitten ne pitää jotenkin saada propagandalla pidettyä niin kuin aisoissa. Siis tämän tyyppinen niin kuin demokratian teoria sitten nousee siis olettaa, että ikään kuin se eliitti ei ole turmeltunut. Siis siellä, että siellä on luovuttu syntilankemusopista. Ja näin mä sen tulkitsen. Vapauden puolustajien ja niin sanottujen kriittisten ajattelijoiden keskuudessa on useita yleisesti uushenkisyyteen taipuvaisia henkilöitä. Häiritseekö tämä teitä? No siis uushenkisyyspiireissä niillä on vahva korostus tämmöiseen luonnolliseen ravintoon, luonnolliseen elämäntapoihin, ja sen perusteella ne on niin kuin lähtökohtaisesti ollut kriittisiä niin kuin rokotteita kohtaan.
Niin sen tähden sitten nämä uushenkisten piirteiden ihmiset ei ole mennyt mukaan tähän koronarokotehysteriaan, mikä luotiin. Että toisin sanoen, että luotiin se harhakuva, että rokotteet estäisi tartuttamista. Ja sitten tehtiin tämmöinen moraalinen velvollisuus esimerkiksi, mikä siis kaikki oli väärää informaatiota, koska myöhemmin selvisi, että ei edes niitä rokotteita on tehty sitä varten, että ne estäisi tartunnan saamista tai tartuttamista, koska se tartunnan saaminen tapahtuu näissä ylemmissä hengitystieelimissä, ja sinnehän se rokote vaikuttaa vain minimaalisesti, kun se annetaan, niin kuin, se ruiskutetaan tänne lihakseen ja se menee ehkä verisuoneen ja niin edelleen, se ei vaikuta niin. Eli siis ei se edes ollut tehty koskaan sitä varten se rokote. Eli se propaganda oli täysin harhaanjohtavaa, mutta nämä uushenkiset ihmiset ei mennyt siihen mukaan sen tähden, että niiden perusideologia on vastakkainen tälle, tälle tämmöiselle puuttumiselle näihin luonnollisiin niin kuin prosesseihin. Toisin sanoen, että voisiko sanoa näin, että ne oli nähnyt niin kuin yhden semmoisen, se niiden keskeinen totuus, niin kuin, vaikka se muuten mun mielestä heidän systeeminsä siis ei tee oikeutta koko todellisuudelle, mutta tässä kohdassa se suojeli heitä tältä valheelta. Eli semmoinenhan voi tapahtua siis toisin sanoen, että siis tältä valheelta, että tämä rokote on se suuri pelastaja, tämä uusi rokoteteknologia. Sehän ei ole osoittautunut kovinkaan hyväksi pelastajaksi. Se on osoittautunut ehkä, niin kuin Retsef Levi sanoi, Massachusetts Institute of Technology professor, että se on yksi kaikkein epäonnistunein lääketieteellinen tuote, nämä mRNA-rokotteet. Eli se on vähän sama ilmiö kuin, että amish-ihmiset oli tässä suhteessa niin kuin suojassa, koska se niiden perusideologia ei, ne ei ota näitä rokotteita. Ja niin edelleen. Ei se häiritse mua, siis se on vaan tämmöinen tosiasia. Tapia, monennella luokalla tätä sukupuolihömppää aletaan opettaa, vai alkaako se pikkuhiljaa hivuttamalla jo päiväkodissa? Se on virallisesti osa päiväkotien opetusohjelmaa tällä hetkellä. Eli se tilanne on tosi niin kuin järkyttävä. Sehän on ihan läpi koko koulujärjestelmän ja päiväkotijärjestelmän, ja se on siellä siis semmoisessa hyvin naivissa muodossa. Siellä on vaan nämä kaikki ihan musta huuhaa käsitykset siis siitä, että nämä ihmiset voisi eheytyä sillä, että ne kemiallisesti tai kirurgisesti. Et siis niistä tehdään elinikäisiä potilaita. Siis kyllähän tietysti saattaa olla niin, että, tai siis ainakin tämä kuva, tämä kokonaisvaltainen kuva, mikä nyt niissä terveysopikirjoissa, mitä mä oon katsonut, että siellä niin kuin estetään vaan tämä puoli asiasta, että jokuhan voi olla, että se jonkun ihmisen kohdalla, että se kokee itsensä sillä tavalla sitten, ainakin väliaikaisesti, että se voi paremmin, siis yleensä sitten se kuolleisuus tai itsemurhataipumukset lisääntyy esimerkiksi niin kuin 10 vuotta sukupuolen korjausleikkausten jälkeen. Et aluksi tulee se euforia, että nyt mä oon siis vihdoinkin saanut tämän leikkauksen, joka ratkaisee mun ongelmat, ja ihminen ehkä elää siinä joitakin vuosia, mutta usein sitten ajan kuluessa ne ongelmat kasaantuu ja se elämän rajoittuminen kasaantuu ja sitten se itsemurhakuolleisuus alkaa lisääntyä näistä syistä. Että tätä realismia ei anneta, vaan annetaan joku semmoinen vähän niin kuin satumaailman kuva, että nämä hoidot, kun sä otat, niin sitten sä oot onnellinen. Kun Jumala sanoi Moosekselle, minä olen se, joka olen, tarkoittiko Jumala, että hän on ainoa, joka on oikeasti olemassa ja me muut vain hänen armostaan? Tunnemmeko itsemme vain Jumalan kautta? No siis varmaankin siinä on se ero, että Jumala on minä olen se, joka olen siinä mielessä, että häntä ei kukaan luonut. Hän on aina ollut olemassa. Siis niin kuin täysin itse omaehtoisesti.
me ollaan luotuja olentoja. Ja nyt kuitenkin sitten käytännössähän tämä esimerkiksi sukupuoli-ideologiahan pyrkii väittämään, että meistä jokainen voi määritellä itsensä välittämättä tosiasioista. Ja siinähän siis se on sen, ikään kuin se lumous, että meistä tulisi ikään kuin jumalia. Ja sehän on pohjimmiltaan siellä taustalla vaikuttaa se gnostilainen ajatus. Gnostilaisuushan ajattelee, että ihmismieltä, ihmisjärkihän on tavallaan se jumaluuden kipinä. Että ihminen on, niin kuin se sisin on ikään kuin Jumalasta irronnut kipinä. Ja nyt se on vajutunut ruumiin vankilaan. Ja tällä perusteellahan sitten pidetään melkein niin kuin erehtymättömänä sitä vaikka 2-vuotiaan poika sanoo 2-vuotiaan, että olevani tyttö. Sitä pidetään niin kuin erehtymättömänä, että nyt se ilmas sen, ikään kuin sen jumalallinen kipinä ilmas sen erehtymättömän totuuden, mikä hänen sukupuolensa on todella. Siis vähän tämän tyyppinen niin kuin logiikka siellä vaikuttaa. Joka siis, tai siis se päättely, joka siis on pohjimmiltaan tämmöistä gnostilaisperäistä uskonnollisuutta. Kysymys, uskotteko tämän maahanmuuton pääpiirteittäin olevan vain Suomen kansan päivittämistä versioon 2.0? Ei sydän- ja verisuonitautia ynnä muuta sellaista. Nyt mä en ihan ymmärrä tuota kysymystä. En minäkään tähän. Haluaisin oikeasti tietää, miksei kristityt auta toisiaan käytännön asioissa. Esimerkiksi naapuriapu on Suomessa ihan sallittua. No siis se osittain johtuu siis mun mielestä siitä. Alunperinhan kristillinen seurakuntahan, siis apostolien aikoina sehän muodosti tämmöisiä yhteisöjä, joissa huolehdittiin toisistaan. Mutta niin kuin suomalaisessa mallissahan, varsinkin jos me ajatellaan nyt tämmöistä evankelis-luterilaista kansankirkkoa, niin siellähän käytännössä suurin osa ihmisistä niin kuin vaan saa niitä palveluita. Ei tarvii ikään kuin sillä tavalla. Se systeemi pitää huolen ihmisestä. Siis Suomessa ollaan totuttu siihen, niin se ei kehity, ei ole kehittynyt mitään kulttuuri, jossa ihmiset tekisi uhrauksia toistensa tähden. Tapio Puolimatkasta ja Juha Ahviosta taas ei kirjoiteta mediassa, kun tiedetään, että he pystyvät keskustelemaan asioistaan. Joo, siis sinänsähän se on ollut ihan kivaakin välillä. Välillä on ollut niissä otsikoissa, niin sitten taas välillä kun ei ole, niin sitten sekin on ihan kivaa. Siis siltä, että se on niinku rauhallisempaa. Toisaalta sitten, kun on niitä kampanjoita ja niin edelleen median luomia juttuja, niin onhan niissäkin oma sitten haasteensa ja mielenkiintoista. Suomessa annetut koronarokotteet kuuluvat lääkevahinkovakuutuksen piiriin. Rokotteen aiheuttamasta haitasta voi saada korvasta lääkevahinkovakuutuksesta, jos rokote on todennäköisesti aiheuttanut. Joo, tätähän kysyttiin, oliko se nyt, mikä se on, onko se niin kuin Rämet vai mikä se on se rokotetutkija? Häneltä kysyttiin sitä, että minkä tähden, kun ne lääketyyhtiöt vakuuttaa, että se rokote on turvallinen, eli että sillä ei ole haitallisia sivuvaikutuksia, niin mikä tänne lääketyyhtiöt kuitenkin pitää tärkeänä siitä, että ne on vapautettu korvausvelvollisuudesta, jos tulee rokotevahinkoja. Että jos ne uskoo, että ei voi tulla rokotevahinkoja, miksi niillä on tärkeää vapautua korvausvelvollisuudesta, jos kuitenkin tulee? Olisi se Mika Rämetsen nimi, niin hän ei oikein osannut vastata siihen. Koska tietenkin siellä se just kertoo siitä, että ne niin kuin olettaa, että niistä tulee vahinkoja, eikä halua korvata niitä. Vaan nyt veronmaksajat maksaa ne. Tämä asetelma on tietysti silleen hankala, että lääkeyhtiöt rikastuu näillä rokotteilla, mutta sitten valtio, eli veronmaksajat itse maksaa niistä vahingoista korvaukset.
Mistä tulee se valtava paine hyväksyä seksuaaliasioissa yksilön oma mieltymys? Ennen esim. Homoseksiin liittyvä kavahdus tuntuu vaihtuneen kavahdukseksi omasta hyväksyttävyydestä. Uusi pelastusoppe. Niin siis tässä... Siis siellä taustalla vaikuttaa tämmöinen usko, että seksuaalisuus on ihan kuin elämän tarkoitus. Siis kun seksuaalisuuteen liittyy ihmisellä voimakkaita mielihyväkokemuksia. Ja sitten se länsimaissa on kehittynyt sen tyyppinen niin kuin ajattelu, siis joku Sigmund Freud ja muut vastaavat on kehittänyt sen tyyppistä ajattelua, että se seksuaalisuus on ihmisen niin kuin syvin identiteetti ja sen kautta ihminen löytää sen oman elämänsä itsensä ja löytää elämänsä tarkoituksen. Eli on hylätty se ajatus, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi ja että se Jumalan yhteydessä ihminen löytää sen elämänsä tarkoituksen ja löytää itsensä. Se on siirretty seksuaalisuuteen. Ja nyt kun se on siirretty seksuaalisuuteen ja sen sanotaan määrittelevän ihmisen identiteetin ja koko ihmisen elämän tarkoituksen, niin silloin siitä tulee tällainen asia, että se ihmisen mieltymys on kaiken keskus, koska se määrittelee sen, kuka mä olen ja mun elämäni tarkoituksen, jos multa viedään se, ikään kuin mut on kielletty ihmisenä. Eli tämän tyyppinen maailmankatsomuksellinen oletus siellä taustalla. Helsingin yliopistossa on käytössä niin sanottu turvallinen tilaperiaate. Opiskelijan on hankala tietää, mitä aatteita se sisältää. Ja mä en ole ihan tarkkaan nyt sitten ihan tutustunut tarkalleen tuohon Helsingin yliopiston turvallinen tilaperiaatteeseen, mutta mä luulen, että sikäli kun se on tämä yleinen periaate, niin se tarkoittaa sitä, että suojellaan tiettyjen ihmisten turvallista tilaa, siis tietyllä tavalla suuntautuneiden. Toisin sanoen siellä ei suojella esimerkiksi kristityn turvallista tilaa sillä tavalla, että jos joku kristitty vaikka esittää, vaikka puolustaa ydinperhearvoja, naisen ja miehen avioliittoa, niin se tila ei ole hänelle turvallinen, vaan häntä vastaan voidaan esittää erilaisia syytöksiä niin kuin homofobiasta, transfobiasta ja niin edelleen. Ja sitten pidetään ikään kuin oikeutettuna. Eli, ja jopa siis yliopisto itse saattaa periaatteessa ryhtyä rankaisemaan tämmöistä ihmistä. Mä en tiedä, miten Helsingissä yliopistossa toimitaan, mutta kyllä esimerkiksi Jyväskylän yliopistossa, niin kun mä kirjoitin artikkelin kampanja pedofilian laillistamiseksi, niin kyllähän siitä haluttiin käynnistää jonkunlainen eli siis mä vastustin sitä, siis aikuisten ja lasten välisiä seksuaalisuhteita niin kuin erilaisilla argumenteilla, niin sen katsottiin jotenkin loukkaavan turvallista tilaa. Siis koska nythän meillä on teitä, mä muistan nyt taas sen teoreetikon nimeä, tämmöisen identiteettipolitiikan edustaja, jota nyt esimerkiksi Anna Kontula kirjoituksessa puolustaa, niin hänhän katsoi, että esimerkiksi veroseksuaalit on vainottu ihmisryhmä, johon kohdistuu valtava syrjintä. Mutta eihän puhu, en siinä puhu sitten niistä lapsista, joita nämä pedoseksuaalit käyttää seksuaalisesti hyväkseen. Niin siis ne ei taas ole uhreja, vaan nämä aikuiset on uhreja. Eli siis siellä syntyy tämmöinen kummallinen asetelma sitten. Ikään eräänlainen hokkuspokkustemppu tehdään tällä ideologisella käsitteen niin kuin manipuloinnilla. Kysymys, miksi Suomessa ei tuota perheitä, niin kuin esim. Unkarissa tuetaan, ja hyvin tuloksin vieläpä. Tällaisesta keskustelua ei ole päätteelläkään Suomessa. Se johtuu juuri siitä, että jos nyt ajattelet Päivi Räsäsen oikeudenkäyntiä, niin täällä on aika vahvat voimat, jotka haluaa kriminalisoida kaiken ydinperhettä puolustavan puheenkin. Niin silloin taas, niin kuin mä totesin, niin kuin poliitikon
pyrkii niin kuin ratsastamaan semmoisilla aatteilla, jotka on yleisesti hyväksyttyjä, niin silloin siitä seuraa sitten se, että poliitikot ei uskalla lähteä puolustamaan perheitä Unkarin tapaan, koska siis ne pelkää juuri näitä leimoja. Eli Suomessa on aika vahva tämmöinen konsensuskulttuuri, että jos joku on semmoinen yleinen mielipide, niin kaikki siis vähän niin kuin mukautuu siihen. Kysymys Toni ja Tapio, missä asioissa yksilöinä skarppaatte tästä vuodesta tulevaan vuoteen? No Toni, sä voit kertoa nyt. Sulla on varmasti joku suunnitelma. No joo. Mä pyrin skarppaamaan Raamatun lukemisessa. Vaikka mä oon pitkäaikaan tiennyt, että se on tärkeä ja elämän leipä, mutta silti sitä voi lukea enemmän. Ja siinä pyrin skarppaamaan itseäni. Tuo onkin nyt mulle sitten vaikea kysymys. Onko mä nyt sitten ajatellut edes tuota asiaa, että täytyy myöntää, että mä en ole edes pohtinut, että missä mä, mutta täytyy alkaa nyt se pohdinta. Otetaan nyt tuo, ehkä mun täytyy alkaa miettiä tuota Tonin ehdotusta, että pitäisikö munkin alkaa siinä sitten skarppaamaan. Joo, tuohon mun pitää nyt ihan, se sopiikin tähän näyttää tämmöinen kuva, eli pese aivosi Jumalan sanan totuudella, niin tätähän se on, kun me skarpataan Raamatun lukemista ja luetaan niin kuin Jumalan sanaa, joka on elämän leipää, niin sieltä me saadaan niin kuin totuus, ja sen totuuden pitäisi pestää meistä ne valheet, mitä tämä maallinen ideologia on meihin syöttänyt, niin pois tuolta meidän aivokopasta, mutta eihän ne nyt aivoissa ole kiinni ne ajatukset, mutta tämmöinen kuvainnollinen kuva nyt havainnollistaa tällainen humoristisesti vähän tuota. Että jos nyt tosiaan ajattelee Raamattua, niin mä olen itsekin lukenut sen siis useita kymmeniä kertoja läpi, ja mä voisin sanoa, että se on ihmisen niin kuin älylliselle ja henkiselle kehitykselle yleensä niin kuin hyvin, hyvin rakentava kirjakokoelma. Siis sehän on kirjakokoelma. Että siellä on hyvin erilaista kirjallisuutta. Että siellä on filosofiaa, niin kuin tämä saarnaajan kirja. Ja siellä on paljon runoutta, niin kuin psalmeissa. Sitten siellä on tämmöisiä, jos ajattelee jotain Jobin kirjaa, niin siellä on tämmöistä pohdintaa ja kärsimyksestä. Siellä on paljon historiaa. Ja sitten siellä on hyvin laaja skaala. Sananlaskujen kirjassa on tämmöistä käytännöllistä viisautta. Korkeaveisuussa puhutaan niin kuin naisen ja miehen välistä rakkaudesta. Siellä on toisaalta se on semmoinen laaja, hyvin erityyppisistä näkökulmista, myöskin siis, vaikka se kuulostaa yllättävät, hyvin erityyppisistä näkökulmista koostuva kirjakokoelma. Siis, mä ajattelen, siis ne ei ole siis ristiriidassa toisessa kanssa, mutta ne korostaa hyvin erityyppisiä asioita siis keskenään, jos vertaa vaikka Galatalaiskirjettä ja Jaakobin kirjettä ja niin edelleen. Ja et siinä on se valtava rikkaus, siellä on sitä semmoista apokalyptista niin kuin näkyihin perustuvaa niin kuin ilmestyskirjaa, Danielin kirjaa ja niin edelleen, että se on ihmiselle valtavan rikastuttava kokemus. Tietysti se on myös aika rankka kokemus lukea, siis Raamattu läpi, siellä saattaa olla 10 sivua sukuluetteloita ja niin edelleen. Mutta niihinkin sisältyy tärkeä viesti, että miten tärkeää se on se suhde vanhempien ja lasten välillä. Eli että kyllä mä siis varmasti olen samaa mieltä siinä, että se on hyvin tärkeä asia. Ja sitten jos sä vaihdat sen sun illan rentoutumisen televisio-uutisten välillä ja rentoudut sen äärellä, että sä pohdit jotain vaikka Raamatun kohtaa ja ehkä keskustelet siitä jonkun kanssa, niin kyllähän sä olet niin kuin älyllisesti paljon niin kuin haastavammassa ja kehittävämmässä tilanteessa. Ja tuo Raamatun maailmankuva on kyllä osoittautunut
kestäväksi sekä yksilön että yhteiskunnan kannalta. Että kyllä siellä niin kuin, sen kanssa tietysti joutuu kamppailemaan, että siellä on niitä erityyppisiä näkökulmia ja sitten hyvin erityyppistä kirjallisuutta. Ja, mutta kyllä se, mä oletan, että ihminen, joka elää ilman sitä, niin se jää aika monesta rikkaasta ajatusprosessista ja kokemuksesta niin kuin vaille. Tässä on tämmöinen, että Tapio ei nyt ymmärtänyt kommenttia maahanmuuttajien kotouttamista oppiluokkaan. Oli viittaus PISA-tutkimukseen. Niin, okei, siis siltä kannalta, että puhutaan nyt siitä sitten, että se vaikuttaa näihin PISA-tuloksiin. No siis, joo, mä voin ymmärtää sen. Mä oon itse siis joskus asunut Yhdysvalloissa 3 vuotta. Ja silloin tietysti mun lapset sitten oli ikään kuin maahanmuuttajia. Ja siellä oli sellainen systeemi, että siellä oli näille maahanmuuttajille semmoisia omia pieniä ryhmiä, jossa ne opetteli sitä kieltä. Ja se siis saattoi jatkua aika pitkäänkin. Eli varmaan meillä voisi olla oppimista Suomessa, siis, että miten tämä homma tehdään noin niin kuin pedagogisesti. Amerikkahan voisi olla hyvä mallimaa, kun se on tehnyt tätä pitkään ja sille aika menestyksekkäästi. Että voihan olla, että meillä vaan sitten niitä isketään siis niihin luokkiin ja oletetaan, että se menee sillä. Mutta siellä kyllä se ei mennyt niin, vaan ainakaan siinä se oli ihan valtion tavallinen peruskoulu, alaluokat, niin siellä sitten ne oli tämmöisissä hyvin pienissä ryhmissä, jossa sitten ei ollut muuta kuin maahanmuuttajia, jotka sitten opetettiin vähän kerrassaan, ne oppi näin tähän tätä kieltä ja kulttuuria ja niin edelleen, ja sillä tavalla ne oppi sen. Mutta sehän vaatii varmasti siis resursseja, ja sehän voi olla ongelmana meillä, että resurssien puute, sitä ei tehdä niin vahvasti. Hienoa, että pidätte tällaisen lähetyksen prime time aikaan. No nyt sopii kummallekin pitää tämmöinen. Joo, tämä on niin kuin vähän poikkeustilanne, että siis usein se on vähän vaikea järjestää. Tietysti nyt on semmoinenkin helppo tilanne sikäli, että näin myöhään voi pitää, siis harvoinhan työviikolla esimerkiksi ihmiset valvoisi puoleen yöhön, mutta nyt tämä on sellainen justiinsa, että ihmiset valvoo. 9 jälkeen usein mä olisin kyllä vapaa, mutta sitten kukaan, mä veikkaan, että suurin osa alkaa olla nukkumassa. Joo. Katsotaanpa, onko tällä vielä, paljon on tullut kyllä kommentteja. Paljon keskustelua tuolla chatissa niin kuin keskenään myös. No, tuossa on kysymys, kuinka pitkään terveysviranomaiset ja tiedotusvälineet voivat leikkiä tietämätöntä piikkihaittojen suhteen? Siis minäkin olen kyllä paljon miettinyt, että miten se yleensä on mahdollista, että tuosta vaietaan. Siis että nythän yhteiskuntasulkujen osalta ihan muutama päivä sitten niin Francis Collins, joka oli Yhdysvaltojen terveysviraston johtaja korona-aikana, niin hän eka kerran mun tietääkseni sitten siinä lyhyessä videonpatkassa, minkä näin, niin hän myönsi, että he ajatteli liian kapea-alaisesti, kun he sulki vaikka kouluja, että he ei ottanut huomioon, mitä vahinkoja niistä suluista voi seurata lapsille. Että se tuntuu kyllä aika erikoiselta, että kun se tieto oli jo olemassa, ja sitä väitä tuntuu sikäli erikoiselta, että kun se tieto oli olemassa. Ja vuonna 2020 jo
kolme johtavaa epidemiologia, siis Harvardin yliopiston Martin Kulldorff, Oxford yliopiston Sunetra Gupta ja Stanford yliopiston Jay Bhattacharya oli tehnyt tämän Barrington-julistuksen, jossa he esitti juuri sen näin. Että ne yhteiskuntasolut ei ole, ne on vahingollisia. Että miten sitten Francis Collins, joka on huipputiedemies, kristitty huipputiedemies, miten hän voi sitten väittää, että he ajatteli niin yksisilmäisesti, että he vain ajatteli, että kuinka monta ihmistä ne voi pelastaa koronakuolemalta, eikä ajatellut ollenkaan, että kuinka monta ihmistä kuolee sen takia, että pannaan näitä yhteiskuntasulkuja, koska niiden seurauksena hän kuoli moni ihmisiä. Siis esimerkiksi maailmanlaajuinen nälkä lisääntyi, siis jos ajatellaan maailmanlaajuisesti. Ja Yhdysvalloissa siis esimerkiksi vaikka syöpähoidot, niitä ei tehty, ja sen tähden kuoli ihmisiä, siis muihin sairauksiin, ja sitten kaikki mielenterveys, päihdeongelmat, kotiväkivalta ja niin edelleen. Et se on ihan uskomaton se lyhyt videopätkä, jossa Francis Collins, yksi maailman johtavia tiedemiehiä, joka oli Yhdysvaltain terveysviraston johtaja, niin hän väittää, että he olivat niin, että he halusivat vain hyvää, mutta he ajattelivat yksisilmäisesti. No hyvä, että se edes myöntää tuon, mutta kun me tiedetään, on paljastunut sähköposteja, että Francis Collins ja sitten Fauci, Anthony Fauci, niin yhdessä sitä suunnitteli, miten ne saa vaiennettua tämän Barrington-julistuksen kannattajat, niin se taas kertoisi, että ei se ihan nyt ehkä kerro täyttä totuutta, mutta kuitenkin pikkusen edes myöntää, että he toimivat tosi tyhmästi. Mutta tämän rokotteiden osalta se on jännä, että siitä tietysti käytännössähän ne on vähän muuttanut sitä lähestymistapansa, että ne ei kai suosittele niitä tällä hetkellä näitä boostereita niin laajasti, laajalle ihmisryhmälle. Suomi on asemoinut itsensä Venäjän viholliseksi ja uhaksi samoja polkuja kuin Ukrainan kehitys sai Venäjän liikkeelle. Hyväksyisivätkö Kiina tai USA samankaltaisen kehityksen kuin Venäjän läheisyydessä? No siis tässä on just se pelottava näkökulma, että jos esimerkiksi Suomessa, en tiedetä, että Kuuban kriisi oli sitä, että Kuuban Neuvostoliitto halusi viedä ydinaseita ja Yhdysvallat pani heti sota-alukset vesille ja Venäjä vetäytyi silloin. Tai Neuvostoliitto siis. Mutta että toisin sanoen, että tässä on just tämä kummallinen näkökulma, että on kadotettu tämä, se, että Suomi on niin lähellä Pietaria ja Moskovaa, että jos tänne alkaa tulla amerikkalaisia joukkoja ja aseita, ja varsinkin jos tulee vielä ydinaseita, niin onhan se hirvittävä uhka sitten Venäjän turvallisuudelle. Ei ole Venäjä häviämässä eikä Putinilla ole kuolemansairaus, kuten Lööpit huusi aikaisemmin. Niin, että siis, että se on ollut kummallista tämä uutisointi kyllä. Toinen toistaan niin kuin kummallisempia uutisijoista tälläkin alueella, jotka ei näytä pitävän paikkaansa. Mutta silti se menee täysin läpi ihmisissä. Se yleinen ilmapiiri on muuttunut sellaiseksi. Kannattaa rukoilla Suomen tulevan presidentin puolesta, sillä Jumala käänsi okkultismiin taipuvaisen presidentti Rytin pariskunnankin rukoilemaan Suomen puolesta jatkosodan aikana. Tuo on varmasti totta. Ja kyllä mä itse olen sitä mieltä, että olisi tärkeää äänestää, vaikka ei oikein tiedä, ketä pitäisi äänestää. Et just tuon rukouksen pohjalta ja semmoisen yrittää löytää ikään kuin todennäköisesti siellä on kuitenkin olemassa todella myös huonoja vaihtoehtoja. Ja jos mä äänestän jotakin sellaista, joka ei ole yksi niistä kaikkein huonoimmista, niin silloinhan mä tein jotakin hyvää. Siis mulla on tämmöinen ajattelu, että jos mä onnistun siinä, että mä teen kaikkein pahinta ratkaisua, niin silloin mä oon tehnyt jotain hyvää. Toni on vissiin eri mieltä.
No, se on mun mielestä sitä on hankala sanoa, että kuka niistä on pahin, koska, okay. koska ja sitten se, että onko se hyväksi sitten kristillisestä näkökulmasta tehdä tietynlaista politiikkaa suhteessa Venäjään, niin mä en näe, onko se hyväksi siis. Niin, mutta ymmärrän tuon sun näkökulman kyllä. Niin. Jo heti sodan alettua mediat rummuttivat, että Venäjä on surkea ja heikko. Mikä merkitys tuolla osalla propagandaa oli? Palveleeko sodan jatkuminen jotain maailmaa pyörittäviä tahoja? No, tietenkin siis aina jos valtio käy sotaa, no nyt tässä tapauksessa Ukraina käy sotaa, niin ukrainaiselle sotilaalle hän täytyy antaa usko siihen, että ne voi voittaa sen sodan, ettei se ole turhaa se. Siis heidän mahdollinen kuolemansa. No silloinhan sitä uskoa luodaan sillä, että viestitään, että Venäjä on niin heikko, että kunhan me nyt vaan mennään sinne, ja, niin kyllä ne siitä romahtaa ja me saadaan pitää tämä maa. No siis sit se tuli tänne meillekin. Toivottavasti sen tarkoituksena ei ole sit saada meitäkin siihen samaan johonkin, mutta että onhan sodalla, niin kuin, kyllähän se siis, kun nämä suurvallat kamppailee, niin tietysti ne pyrkii heikentämään toisiaan. Siis, että jos nyt ajatellaan, että Ukraina pidetään ikään kuin sodassa Venäjän kanssa, kyllä se voi palvella ikään kuin jonkun toisen, siis Venäjää vastustavan suurvallan kuviteltuja etuja. Ja tietenkin se palvelee sitten aseteollisuuden etuja, joka taas ja sittenhän se voi palvelee niiden etuja, jotka, kun Ukraina tarvitsee lainoja, niin sitten saa jotakin niiden pantiksi. Eli kyllähän siellä sitten on siellä valtavia etuja, mitä siis ajetaan. Että sit osahan sitten maasta varmaan on jo siirtynyt muiden omistukseen ja mitä enemmän se köyhtyy, niin sitä riippuvaisemmaksi se tulee sitten. Ja kai siellä on ollut myös mun käsityksen mukaan näitä biosodakäynnin niin kuin liittyviä laboratorioita. Että kaikenlaisia etuja näihin liittyy aina. Kyllähän siis jotkut rikastuu näiden sotien avulla ja lisää valtaansa ja vaikutusvaltaansa. Ja siellä uhrataan se tavallinen ihminen. Mäkin toivon, että ihmiset yhdistyisivät vaikka aluksi naapureiden kanssa tai kirkolla. Siunattua uutta vuotta kaikille. Siunosta Tapiolle ja Tonille ja kiitos näistä voimaannuttavista videoista. No nyt, ollaanko me siirrytty jo vuoteen 2020? Ollaan. Okay. Joo. Joo, hyvää uutta vuotta tosiaan. Joo, hyvää uutta vuotta kaikille ja kiitos vaan palautteesta. Jaha, pitäisikö se ruveta pikkuhiljaa, nyt on yli 3 tuntia kestänyt lähetys, niin... Niin, mitä mä olen päässyt tavoitteeseen. Niin. Kannattaa olla valveilla tähän asti, kun nämä pahimmat äjäytykset on tehty ja sitten sen jälkeen vasta. Katoin vaan nopea vielä, että onko tässä... Mitäs tässä vielä olisi tuota... Uutena vuotena 2024 Töllö kartanolle ja enemmän Raamattua, runsaasti asukoon meissä Kristuksen sanaa. Niin, eli tarkoittaako se, että televisio heitetään? Joo. Ja sitten enemmän Raamattua. No tuo on hyvä periaate mun mielestä, että mä oon tosiaan yllättynyt siis siitä, että, tai jotenkin saanut vähän aavistuksen siitä, että kyllä tuommoisella noin medioilla on kyllä aikamoinen vaikutus. Vaikka olisi kuin kriittinen, niin ihminen on tunneolento.
Joo, meillä, tai on meillä telekkarit, mutta me ei katsota sitä telekkaria. Ehkä joku vaalilähetys, aina kun on joku tämmöinen eduskuntavaalit, niin katsotaan, mutta muuten me ei katsota telekkaria ollenkaan. Okay. Joo, joo. Jos mä oon sillä sitten vaan välttinyt tältä kaikelta. Niin se, voi olla. Niin muuten mä oisin varmaan kans ollut tuolla piikkijonoissa. No en mä nyt aivan niin usko, mutta... No todennäköisesti. Tapio, miten kertoo Jeesuksesta täysin maallisille ihmisille, jotka eivät itse kysy koskaan mitään hengellistä? No se mun mielestä lähtee aina siitä kuuntelemisesta. Että toisin sanoen, että jos ihminen kertoo itsestään ja sitten löytää niitä hänen elämänsä semmoisia tärkeitä asioita. Ja sitten jos sä jaksat kuunnella ihmistä, niin sitten ehkä hänkin haluaa jotain kuulla, että mikä sulle on tärkeää. Se on usein tälleen. Että siinähän on, täytyy olla, ihmisillä voi olla hyvin kyllä voimakkaita asenteita. Ja siihen ei tavallaan ole mitään inhimillistä. Eikä se ole tarkoituskaan sillä tavalla. Mutta sitten myöskin on olemassa nuo, mä oon ainakin nähnyt, että jotkut ihmiset onnistuu saamaan jopa yleisön osaston kirjoituksiin jotain kristillistä sanomaa. Että et sekin on mahdollista, varsinkin tuollaisissa vähän niin kuin pienemmissä maakuntalehdissä. Et toisin sanoen, kun sen tekee jotenkin semmoisella tavalla, että puhutaan tämmöistä vähän niin kuin esievankelioinnista, että esimerkiksi osoittaa, millä tavalla kristiusko on vaikuttanut kulttuuriin esimerkiksi. Tämän tyyppinen. Ja sitten tietysti yksi asia on se, että mä olen ainakin itse huomannut, että voi olla aika suuri merkitys jollekin nuorelle antaa jotain, vaikka lahjaksi jotain kristillisiä kirjoja. Joo. Mitäs tässä on niin? Tapio, kaikki ennusteet ovat niin synkkiä ja nuorena ihmisenä tuntuu, ettei mikään kannata ja odotellaan tässä vaan loppua. Mistä toivoa ja mitä pitäisi tehdä, kun täällä vielä kuitenkin ollaan? No siis, joo, mä kuulun joltakin nuorilta juuri tämän tyyppisiä kommentteja. Ja sitten... Mä olen sitten miettinyt, ajatellaan nyt vaikka sitä vertausta rikkaasta miehestä ja Lasaruksesta. Et vaikka nyt sitten, jos me ajatellaan niin kuin luonnostaan, se rikkaan miehen tilannehan oli siis loistava. Että siis mun omaisuus kasvaa ja on turvallista ja vauraus kasvaa ja mä voin ajatella, että mulla on nyt... vaurautta niin paljon, että mä voin vaan syödä ja juoda ja olla onnellinen. Mutta sitten se Lasarus oli siinä rikkaan oven edessä ja koirat tuli ja nuoli sen paiseita ja se kerjäsi siellä ruokaa ja se rikas mies ei auttanut sitä. Mutta kun se Lasarus kuoli, niin enkelit vei sen paratiisiin Abrahamin helmaan. Niin me voidaan kysyä, että oliko Lasaruksen maanpäällisellä elämällä mitään merkitystä. Jos se oli vaan niin, kuin niin sairas, heikko, nälkäinen, kurja, syrjitty, elämä oli kärsimystä, niin mikä se oli se maanpäällisen elämän merkitys? Ja niin mä sanoisin näin, että meidän tilanne on kyllä kuitenkin lähempänä sen rikkaan miehen tilannetta. Siis ihan oikeasti, vaikka nyt kuinka puhutaan kaikista näistä kauhukuvista, mitä maalaillaan, ilmastonmuutos tuhoaa kohta, niin kuin, ei ole enää ilma, siis mitä nyt sen pikkiin pannaankaan, tai nämä pandemiat tulee, millä meitä pelotellaan, tai sodalla pelotellaan, tai kohta sulla ei ole enää yksityisyyttä. Mutta täytyy muistaa, että nämä on kaikki tämmöisiä median luomia kertomuksia kuitenkin oikeasti. Että jos nyt ihan oikeasti katsotaan tätä meidän elämää, niin kyllä ihan inhimillisellä tasolla me ollaan todella etuoikeutettuja, vaikka katsottaisiin maailman historian valossa tai missä valossa tahansa siis.
Että se, että meillä voi olla jotakin uhkia, tietysti on, niin kuin ihmiselämällä yleensäkin on, me kaikki joskus kuollaan. Mutta se ei tarkoita sitä, etteikö jokaisena hetkenä meidän ajallinen elämä leikkaisi ikuisuutta, etteikö jokaisella hetkellä olisi merkitystä ja etteikö olisi, täällä me opitaan jotakin sellaista, mitä me ei voida oppia taivaassa. Täällä me opitaan niin kuin uhrautumaan toisten hyväksi, tekemään hyvää. Et niin kauan kuin maailmassa on joku ihminen, jota sä voit auttaa, sun elämällä on merkitys. Ja joku siis kerran tuli mulle joku nuori nainen puhumaan, että ei hän halua enää synnyttää lapsia tällaiseen maailmaan. Mutta oletetaan nyt, että joku, se nainen, joka synnytti Lasaruksen, niin oliko se niin kuin Lasaruksen elämä turha? No, ajattelen nyt sit Lasarusta, joka kärsi maan päällä, mutta sitten ikuisuuden viettää taivaan ihanuudessa, niin kuin sanotaan Abrahamin luona. Eli yksi maailman niin kuin viisaimmista ihmisistä, Abraham, hänen kanssaan sitten siellä Lasarus on arvostettu. Eli jokainen ihmiselämä, jokainen asia, mikä me täällä opitaan, niin me säilytetään se ikuisuuteen. Siis mehän ollaan ikuisuusolentoja. Ja vaikka me täällä tulisi jotain kärsimyksiä, niin nehän on meille sitten semmoisia aarteita, koska niiden avulla me opitaan asioita. Eli mä näkisin näin, että tuo ajatus, että maanpäällinen elämä olisi nyt jotenkin, että ei se sillä olisi merkitystä tai että se olisi niin kuin liian vaikeaa, niin ei se ihan oikein siis vastaa siis tosiasioita siinä mielessä, että meillä on edessä kokonainen ikuisuus puhdasta onnea. Ja se, että me täällä kärsitään, niin se on itse asiassa meille hyödyllistä. Sitä varten me ollaan tänne synnytty ja eletään. Kyllä. No nyt Tonikin oli samaa mieltä. Joo, kyllä mä suurimmasta osasta on sun kanssa aina samaa mieltä, joissakin näkemyksissä on sitten hieman eri mieltä. Mutta niinhän se on hyvä ollakin jossakin vähän. Nimenomaan, hyvä keskustella eri mielisten kanssa. Niin. Ottakaahan uusiksi lähetys joku päivä tai ilta, kun teille sopii. Kiitos, kun olette jaksut vastata kysymyksiin. Joo, otetaan uusiksi taas. Ja jos teilläkin jotain ehdotuksia aiheesta, niin laittakaa vaikka Tonille sähköposti. Joo. Mikä sun sähköposti? Onko sulla Gmail vai? Joo, torppatonimiukumauku@gmail.com. Onko se kaikki yhteen, torppatoni? Joo. Okei. Ja sekin voisi olla ihan hyvä siis, että mikä on semmoinen aihe, mikä olisi teemmeistä tarpeellinen. Niin, tai sitten voitte kirjoittaa myös tämän videon sinne vastausosioon. Ei tähän chattiin, vaan sinne vastausosioon, niin ne jää sitten. Mä voin sieltä sitten poimia hyviä ehdotuksia aiheesta, mistä haluaisitte, että keskustellaan. No niin, nyt tulikin pohja vastaan tässä. Okay. Todella paljon kysymyksiä. Joo. Tuli ja erittäin hyviä kysymyksiä ja hyvää keskustelua oli. Ja kiitos paljon kaikille osallistujille ja kiitos paljon Tapiolle ja hyvää uutta vuotta kaikille ja Jumalan armoa ja siunausta tähän tulevaan vuoteen kaikille katselijoille. Kiitos ja siunausta kaikille uuteen vuoteen. Joo. Palataan taas asiaan, jos Herra suojaa elämme. Joo. Joo. Heippa. Ja moi.